Mä en myöskään pyri edustamaan ketään, mä edustan itteeni. Mm. Ja jotenkin sä huomaat myös mun persoonallisessa kehityksessä, että mä oon vähemmän ja vähemmän niin kuin pyrin ottaa vastuut muiden tekemisistä, koska mä en pysty vaikuttaa siihen, mitä mieltä sä oot as a mentor. Sensei, tell us, what do you think? En ole sensei enkä mentor. Ehkä mun mielestä tohon sellainen niin kuin aiheeseen liittyvä seikka on myös se, että silloin kun keskustelee, silloin kun käy dialogia, niin pitää olla valmis myös kuuntelemaan sitä toista henkilöä. Joo, me edustetaan meidän omia näkökulmia. Se on hyvä lähtökohta myös, että me ei olla lähössä. Niin kuin lähtökohtaisesti meidän tavoite ei ole jotenkin syöttää meidän sanoja sille toiselle henkilölle ja vaan odottaa sitä meidän seuraavaa puheenvuoroa. Mut myös on tosi tärkeää, että just oppi kuuntelemaan sitä toista henkilöä. Ei pelkästään odottaa sitä seuraavaa puheenvuoroa. Ja sitten myös tietyllä tapaa ottaa vastaan palautetta. Mm. Koska monesti me saatetaan luulla, että joo, mä oon tää analyyttinen henkilö, mä oon tää henkilö, joka ottaa eri näkökulmat huomioon ja näkökannat huomioon. Ja mä oon tosi suvaitsevainen. Joo, mä oon suvaitsevainen, mutta tiedätkö, se on sun näkökulmasta. You know, se on mun näkökulmasta. How about the guy next to you? How about the guy, entäs se henkilö, joka elää sun kanssa? Entäs ne ihmiset, jotka on kaikista lähimpänä sua? Sen takia monesti sanotaan, että et sä voi tietyllä tapaa, ei edes henkilön oppilaat välttämättä, ne jotka näkee sen henkilön niin kuin opettajan päivittäin, mutta vaan tietynlaisessa ympäristössä, opetusympäristössä, ei ne pysty antaa sellaista objektiivista arviota siitä henkilöstä, vaan ne henkilöt, jotka oikeasti asuu sen kanssa, sen perheenjäsenet, sen lapset, sen puoliso, ne on ne ihmiset, jotka oikeasti pystyy sanoa, että onko tämä henkilö minkälainen, minkä tyyppinen tämä henkilö. Päivän vieras on Hundera, a.k.a. Ali, a.k.a. The Negus, Assefa. Ja Ali and Meitsi, we go way back. Me ollaan oltu frendejä pitkästä aikaa. Tässä podcastissa me puhutaan Alinkaan siitä, millaisia vaikutteita mä oon saanut Alista. Ja ihmiset kuuntelee, tämä on yksi mun parhaimmista podcasteissa, for sure. Selitä mulle tuo läpsy, mä en pelkää toimista kunnolla. Siis koska ääniraidat tulee, niin sit sä otat sen ääniraidan, missä ääni tulee, ja sit tostakin tulee ääni. Okay. Mä vaan pistän ne samaan kohtaan, niin se on helppo synkata. Joo, sit okay. Se niinku kaikki muut sen jälkeen, niin synkkaantuu. Yeah. Muuten sä joutuisit katsoa silleen, milloin se sanoo jonkun äänen. Joo, okei, joo. Mä oon super jännittynyt, tietysti. Me on pitänyt tehdä tää niinku monesti, mut sit mä oon silleen, am I worthy? I'm bringing a very close friend, but mentor at the same time. Niille henkilöille, jotka ei tiedä, ketä on Hundera Assefa, a.k.a. Ali, epävirallinen nimi. Mm. Tai mitä sitä voisi kutsua? Onko se alias? Ei ole alias. Alias tarkoittaa eri asiaa. No, voin kertoa jossain vaiheessa, mistä se nimi oikeastaan tullut. No itse asiassa, jos kerron nyt alkuun, niin se on varmaan hyvä aloitus. Joo. Tosiaan, niin kuin sanoit, nimi on Hundera Assefa. Pienestä pitää mua kutsuttu Hundeksi. Mm. Joka on oikeastaan siis mun juuret Etiopiasta. Ja siis Hundera. No, Etiopiassa on paljon eri kansoja ja heimoja, mutta kansoja etenkin, etnisiä ryhmiä. Mä tuun Oromo etnisestä ryhmästä. Joo, siitä on ollut vähän lehdessä juttu. Joo. Mä oon kertonut sulle siitä joskus, mutta joka tapauksessa Hundera, sekä Hundera että Hunde on kummatkin Oromo-nimi. Ja sit Hundera lyhentyy Hundeksi aika hyvin, niin sit mä oon kutsuttu pienessä pitää Hundeksi, ja Hunde on aika helppo nimi myös Suomessa. Mutta sitten tuossa teini-ikäisenä, teini-iän loppuvaiheessa, mä käyn nyt musiiksi. Sitten siinä vaiheessa yleensä on aika yleistä, että silloin kun joku kääntyy muslimiksi, niin sitten tyyli heti ekan saman päivänä. No mikä sun nimi nyt tulee olla? Ihan niin kuin sä oot. No tietyllä tapaa sä ootkin syntynyt ehkä uusiksi, mutta tyyli, että sun koko elämä muuttuu. Kastetaan nimikin, niin sanotusti. Kyllä. No ei ehkä suoraan, mutta niin, semmoinen tietynlainen. Nimikin menee uusiksi, mutta en mä siis ihan alussa, mutta kyllä se oli aika alkuvaiheessa, mutta ei ekan päivänä, mutta jonakin päivänä me oltiin yhden mun kaverin, me ollaan tänään Kontulassa. Oikeastaan tässä ihan kiveheiton matkan päässä, friendi Jäsinille, shoutout, niin sä tunnet varmaan sen pikkuveliin, Sulkku ja näin. Aha, joo. Mut, shoutout, Sulkku, AK.
Niin, niin me oltiin jää siinillä yötä ja sitten me oltaisikohan rukoiltu joku aamurukous. Mm. Salatun Pöjeri ja sitten silloin sen isä, Shekas Mänille kans shoutout, niin, se oli silleen, että no onks teidän kaveri vielä valinnut nimeä? Mm. Sitten mä olin silleen, että ei. Sitten se antoi mulle neljä nimeä valittavaksi. Se oli, että Abu Bakr, Umar, Uthman tai Ali. Mm. Mä en tietystikään siinä vaiheessa tiennyt, että kenestä on kyse. Mm. On kyse siis islamin historian ensimmäisestä neljästä kalifista ja johtajasta. Ja sit mun korvia Ali kuulosti hyvältä. Sitten mä olin vaan, okei, mennään Alilla. Sitten lähtien mua on kutsuttu Aliksi. Sitten, tässä on tietynlainen historia. Että milloin mua on kutsuttu miksekin. Nyt mä oon ehkä huomannut, että viimeisten vuosien aikana hunde on tullut taas käyttöön. Säkin oot alkanut kutsua mua hundeksi enemmän. Joo, mä en tiedä. Tämä on tämmönen collective decision that we made. Mut se oikeastaan lähti siitä alun perin, että... Mistäköhän se olisi lähtenyt? Siis joskus... No se lähti kunnolla siitä käyntiin, että 2015-16, kun mä olin... Monik ry duunissa, mä palkkasin sinne yhden Ali, jonkun tyypin, jonka nimi oikeasti Ali. Joo. Ja sitten me työskenneltiin samassa pisteessä, samassa progiksessa, ja silloin oli vähän olisi ollut hankalaa kaksi Aliä, niin sitten mä olin vaan hunde siinä vaiheessa. Ja sitten mua alettiin kutsua enemmän hundeksi työyhteisössä, ja siellä oli paljon frendejä, jotka joidenkaan hengas myös vapaa-ajalla. Joo. Niin sit se jotenkin spilled over. Sitten ihmiset vapaa-ajalta alkoi kutsua mua hundeksi enemmän. Joo, ja sitten me ollaan molemmat oltu Nuoret Muslimit ry, shout out. Nuoret Nuvun kasvattei. Mm. Niin mä olin tosi nuori nyt, kun mä mietin, että milloin mä aloitin tekemään. Olet kunnon junnu. Eiks niin? Skeitteri, teini-ikäinen skeitteri. No, silloin mä tutustuin. Nyt mä oon tämmönen vanha skeitteri. Vanha skeitteri. Mutta mä muistan sit, kun meillä oli eri tapahtumia, tilaisuuksia, mihin meidän piti mennä. Mm. Ja sit mä huomasin, että sä esittäydyit ehkä Hunderra. Tai silleen, kun se on sun virallinen nimi ja tälleen. Ja sit niin kuin ajattelee sille tai miettii, että okei, nyt jos mä kutsun Ali näiden edessä, sitten on silleen, häh, kuka Ali, mitä? Niin, ja monesti tulee toi confusion. Joo. Ja sitten kuitenkin Hunderra on semmoinen nimi, että mä en ole hirveästi toista Hunderraa tavannut. Taidan olla ensimmäinen ja ainut Hunderra Suomessa. Mä ei ole muita Hunderroja. Joo, niin sit se oli vähän helpompi, ja sit me alettiin kutsua sua Hunderraksi Aliksi. Et se, mä vaihtelen aina. Joo. Saman päivän aikana jopa. Meillähän on pöytäkirjoissa, samassa pöytäkirjassa on sekä Hunderra että Ali, ja sit läsnä Hunderra Assefa. Ali käy avaamassa tilin, sitten who's this guy, it's a ghost. Can be a bit confusing. Ootsä kattonut Power-sarjaa siinä? Mä oon kattonut sitä alkuun jonkun verran. Siinähän on Ghost-niminen hahmo, joka se Ghost on sen niinku huumeskeemin nimi. Joo, semmonen undercover niin, tai... Ali on undercover. Niin, vähän niinku Kingpin tai joku tämmönen. Joo. Mut hei, rakkaalla lapsella on monta nimeä. Niin, tossa nimestä tulee vaan mieleen, että mulla on tosi outo nimi kans, jopa muslimien keskuudessa ei ole niin yleinen nimi. Ehkä se sana on tosi yleinen, mut sit mä en ole tavannut toista muttakin. Jumaltietoinen, Jumalaa pelkäävä. Se on aika kova. Siis mä oon huomannut, että on hauska juttu, koska porukka, siis muslimit, jotka tulee tuolta subcontinent-alueelta, Intia, Pakistan, Bangladesh, ne nimeä niiden lapset silleen niin kuin tosi mahtipontisilla nimillä. Tiedätkö? Se on... Semmoinen Mizanur Rahman, kaikista armeliaan. Niin kuin vaaka, tiedätkö? Se on niin kuin Fadlur Rahman, kaikesta armeliaan siunaus, tiedätkö? Nämä on sellaisia tosi mahtipontisia ja silleen, en mä tiedä, no menest omen, nimi on ennen, joten ehkä se on sillä tavalla. Joo, ja mä veikkaan, että siihen vaikuttaa myös sekin, että arabian kieli, niin kuin islamin uskonnan takia, se on saanut tietynlaisen merkityksen islamissa. Mm. Ja sitten, koska islamin uskonto tai uskonto ylipäätänsä merkitsee ihmiselle enemmän tai vähemmän, ehkä nykyään vähemmän kuin ennen, mutta ennen vähän enemmän, mä tiedän. Nämä on vaan claimeja. Niin sitten jotenkin arabian kieli on jotenkin pyhä meille, niin kuin intialaisille, koska me tullaan ihan eri paikasta. Että jossain Persiassa ja tuolla kuitenkin se on vähän eri, koska ne on kuuluista, se on paljon lähempänä. Mm. Ja sitten me kohdellaan sitä melkein sellaisena haltiakielenä, tiedätkö, silleen, että vau, wow, se puhuu arabiaa,
se on varmaan synnitön. Tai tiedätkö, mitä meinaa? Tai silleen, että joku tulee arabialainen blessnaisella. Tiedätkö, niin ne saattaa antaa super respektiä vaan sen takia, että se on arabia, arabialainen tai puhuu arabiaa. Mikä tietyllä tapaa on hyvä, mutta sitten aina liiallisuudessa. Överi on aina överi, I guess. Okay. Niin sit, eihän niinku esimerkiksi Mizanur Rahman tai muttakin, joku perustyyppi. Okei, mä tiedän jonkun verran arabiaa, koska mä oon oppinut kuitenkin mun perheen kautta. Mut sit joku perustyyppi ei voi olla silleen, että ei mulla mitään haju, mikä mun nimi tarkoittaa. Mm-hmm. Se kuulostaa nimeltä. Sit niinku historian mukaan, okei, nää on nimiä, tiedätkö? Right. A bunch of names that you kind of choose. Ja sitten on klassisia tapauksia, että ihmiset ottaa vain jonkun random sanan Koranista ilman ymmärtämättä, mitä se tarkoittaa. Joo, että tällaisiakin on. Mutta hei, yksi asia, tosiaan niin kuin mä sanoin alussa, että Hunde on ollut mun mentori, ja mun pitää sanoa, ei ole hyvä kehu ihmisiä edestä, ihmisten edessä, mutta jos mun pitäisi niin kuin sanoa, mitä mä oon oppinut susta, tai minkälaisia vaikutteita mä oon saanut, on se, että mä oon ollut aikaisemmin tosi, se on jännä, että mitä vähemmän sä tiedät, sitä enemmän sä luulet, että sä tiedät. Ja mitä enemmän sä tiedät, sitä vähemmän sä, niin kuin, että jos mut saatais joku kysyä vaikka islamiin liittyvää asiaa nytten, versus että kun mä olin 16-17 mä saattaisin sanoa, se menee näin. Mm. Mutta jos joku nyt kysyisi, niin sitten mä olin silleen, se vähän riippuu asiassa, se vähän riippuu, että miten sä tulkitset se asia, se vähän riippuu. Mm. Se riippuu näistä asioista. Mm. Niin sä olit se henkilö, joka niinku kyseenalaisti mun tietämys, koska ennen mä olin aina se tyyppi, joka saattoi tietää eniten mun kaveripiirissä, ja tietysti silleen, niin kuin, että ei ketään niin kuin edes kyseenalaistanut sitä. Mutta sit kun sä tulit, niin mä olin silleen, okay, I need to do some reading, tietysti, I have no clue what I'm talking about, tietysti, clearly. Mikä on positiivinen asia. I have no clue what I'm ja sit myös sekin, että uskaltaa, ja sit mitä mä oon niin kuin huomannut myös sussa, että sä pyrit tuomitsematta asioita ennen kuin sä ymmärrät sen asian tarpeeksi hyvin. Ja sitten sä teet sun tuominnon. Et se ei välttämättä ole, niin kuin, että sä tuomitset asian, vaan että sä teet sen päätöksen sen jälkeen. Sä ajattelet, okay, mä kysyn näiltä, mä kysyn noilta, mä kysyn tuolla kolmannelta osapuolelta. Sitten sä oot silleen, että okay, no ehkä se menee jotenkin näin. Tollainen ajattelutapa. Ylipäätänsä olla comfortable kuulla erilaisia mielipiteitä ja sellaisia, mitkä ei ehkä kuulosta kivalta oman korvan mukaan, koska se saattaa niin kuin tuottaa tai herättää tietynlaisia epävarmuuksia, sillä toi ei kuulosta nyt kivalta. Niin propsit sulle siitä. Joo, siis toi on sellainen asia, joka mä pyrin ehkä siihen, että sellaiseen tietynlaiseen analyyttisyyteen. Sekin saattaa mennä överiksi. Joskus voi ylianalysoida, mutta sitten toisaalta jo asioiden tuomitseminen suorilta päin, okei, sitäkin on joutunut ehkä oppimaan kantapään kautta. Etenkin silloin, kun kenttä muslimiksi, niin oli tosi hot-headed ja tälleen. Ja se saattoi vaikuttaa myös henkilökohtaisissa elämisasioihin, mutta sillä tavalla kuitenkin mä oon kiitollinen myös mun vanhemmille, että ne on pyrkinyt varmistamaan, että mä oon saanut sellaisen kasvatuksen, että pyrkii, että ihmisen tulisi analysoida, katsoa eri asioiden eri osapuolia tai näkökulmia ja sitä kautta, että saapuu jonkinlaiseen mielipiteeseen asiasta. Niin se on auttanut menee elämässä eteenpäin tosi paljon. Se on auttanut myös tutustua ja tulee toimeen monenlaisten erilaisten ihmisten kanssa. Ja sitten toisaalta mä oon sitä mieltä myös, että jos sä nyt ei tarvitse, ja me ei tarvitse keskittyä uskontoon koko ajan, mutta siis yleensästikin elämässä, niin jos sä koet, tai sulla on turvallinen olo ja itsevarma olo omassa nahassasi, niin minkä takia sä et voi kuulla muiden ihmisten näkökulmia? Minkä takia sä et voi kuulla myös sitä epämukavaa ja sitä ehkä niin kuin omaa näkökulmaa haastavaa mielipidettä? Jos sulla on comfortable olo, jos sulla on mukava ja rento ja turvallinen olo omassa nahassasi. Ja toi on ehkä mun mielestä aika pelottavaa alarming, hälyttävää nykyään yhteiskunnassa, että ei olla valmiita keskustelemaan
Totta kai mä ymmärrän sen, että ei myöskään olla valmiita kuulemaan tietynlaista solvausta tai vihapuhetta tai, tai outright niin kuin, niin, semmoista halventavaa ja provosoivaa retoriikkaa tai puhetta jotain tiettyä ihmisryhmää tai henkilöä tai kansakuntaa tai whatever kohtaan, mutta sitten samalla se ei saa olla tietynlainen cop-out tai tietynlainen veruke sille, että ei sallita keskustelua ja dialogia. Silmät. Niin, ei sallita keskustelua ja dialogia sellaista niin kuin ajatusten sparraamista. Niin, sparraamista ja ihmisten välistä, sielujen välistä vuoropuhelua. Joo, ja sitten jotenkin, että se on tosi epämukavaa, niin kuin sanoit, mutta nyt mä oon oppinut siihen pisteeseen, tai mä tiedän, ehkä mä oon vaan, tää on vaan mun näkemys itsestäni, että mä jopa nautin siitä, että okei, tää on tosi outo, okei, ton mielestä varmaan mä oon tosi outo, ja sitten tota, se on enemmänkin mielenkiintoa. Okei, no, miksi näin, miksi noin? Ja se on vapauttavaa, kun ei tarvi tai silleen, mitä mä sanoisin tämän asian? Mä en myöskään pyri edustamaan ketään, mä edustan itteeni. Ja jotenkin sä huomaat myös mun persoonallisessa kehityksessä, että mä oon vähemmän ja vähemmän niin kuin pyrin ottaa vastuut muiden tekemisistä, koska mä en pysty vaikuttaa siihen. Mitä mieltä sä oot as a mentor? Sensei, tell us, what do you think? En ole sensei enkä mentor. Ehkä mun mielestä tuohon sellainen niin kuin aiheeseen liittyvä seikka on myös se, että et silloin kun keskustelee, silloin kun käy dialogia, niin pitää olla valmis myös kuuntelemaan sitä toista henkilöä. Joo, me edustetaan meidän omia näkökulmia. Se on hyvä lähtökohta myös, että me ei olla lähössä. Niin kuin lähtökohtaisesti meidän tavoite ei ole jotenkin syöttää meidän sanoja sille toiselle henkilölle ja vaan odottaa sitä meidän seuraavaa puheenvuoroa. Mut myös on tosi tärkeää, että just oppi kuuntelemaan sitä toista henkilöä. Ei pelkästään odottaa sitä seuraavaa puheenvuoroa. Ja sitten myös tietyllä tapaa ottaa vastaan palautetta. Koska monesti me saatetaan luulla, että joo, mä oon tää analyyttinen henkilö. Mä oon tää henkilö, joka ottaa eri näkökulmat huomioon ja näkökannat huomioon. Ja mä oon tosi suvaitsevainen. Joo, mä oon suvaitsevainen, mutta tiedätkö, se on sun näkökulmasta. You know, se on mun näkökulmasta. How about the guy next to you? How about the guy, entäs se henkilö, joka elää sun kanssa? Entäs ne ihmiset, jotka on kaikista lähimpänä sua? Sen takia monesti sanotaan, että tietyllä tapaa, ei edes henkilön oppilaat välttämättä, ne, jotka näkee sen henkilön niin kuin opettajan päivittäin, mutta vaan tietynlaisessa ympäristössä, opetusympäristössä, ei ne pysty antaa sellaista objektiivista arviota siitä henkilöstä, vaan ne henkilöt, jotka oikeasti asuu sen kanssa, sen perheenjäsenet, sen lapset, sen puoliso, ne on ne ihmiset, jotka oikeasti pystyy sanoa, että onko tämä henkilö minkälainen, minkä tyyppinen tämä henkilö. Ja se on tietyllä tapaa pelottavaa, koska se niin kuin vaan muistuttaa meitä, että we need to work on stuff. Ja sitten tuohon tulee vaan mieleen se, että me monesti laiminlyödään kaikista läheisemmät ihmiset meille, koska me otetaan ne itsestään selvinä. Että totta kai se on munkaan, se on mun poika. Totta kai se on munkaan, koska se on mun äiti ja isä. Tai puoliso. Ja niin kuin sanonta menee, että paras teistä on se, joka on paras heidän perheenjäsenille. Ja vaikka se on niin helppo asia tehdä, nyt kun mä alan kelaa mun omia tekemisiä, mä oon silleen, okei, on paljon parantamisen varaa. Exactly, joo. Yeah. Tuohon liittyy, mä pitkään kommentoinkin johonkin Facebook. Sä jaksat tota. Mä oon luovuttanut ton asian. Ei, tää ei ollut mikään. Mut yleisesti, niin kun, että sä jaksat keskittyä ja niin kommentoida. Niin, käydä keskustelua, joo. Tää ei ollut mikään debaatti, mutta siis joo, kyllä joskus kommentoi joitakin juttuja. Niin. Tää oli joku postaus vaan liittyen kasvatukseen, lasten kasvatukseen, niin mä just vaan totesin siinä mun kommentissa, että mun pitää oikeasti oppia, kehittyä siinä, että pystyy myöntämään omalle jälkikasvulle, että on ollut väärässä ja pyytää anteeksi. Koska se on oikeasti, se on ehkä kaikista the most humbling experience, tietyllä tapaa kaikista opettavaisin ja nöyrin kokemus. Tietyllä tapaa, sana että, nöyryttävin on vähän niin negatiivinen. Nöyrin kokemus, että sä
pyydät anteeksi ja myönnät olleesi väärässä sellaiselta henkilöltä, jonka vaippoja sä oot vaihtanut. Niin, jonka vaippoja sä oot vaihtanut ja jonka kanssa ne valtasuhteet on hyvin hierarkiset. Tämä on henkilö, joka on kuitenkin sun huollettavana. Niin se on tosi opettavaista ja mun mielestä sellaista, johon pitäisi pyrkiä. Niin, ja sitten vaikka sä käyt tota keskustelua sun sisällä, mutta ulkopuolisen näkö, tai miten mä näkisin, jos joku niinku isä tai äiti tai pomo tai esimies tai whatever the hierarchy on, että jos uskaltaa tulla ja sanoa, että hei, sori, mä olin väärässä, että sä olet oikeassa ja jatketaan tästä tällä tavalla. Ja. Hei, sulla oli hyvä pointti. Musta tuntuu, että sun idea on parempi, että meidän pitäisi tehdä sitä. Joo, toi pätee kaikkiin hierarkisiin niin suhteisiin. Se, joka on siinä alemmassa asemassa, niin sen arvostus nousee todella tätä henkilöä kohtaan. Todella. Vaikka se toinen kelaa silleen, että mä pistän itteni tiedätkö, niin kuin alas tai matalaksi samaan tasoon tai ehkä alemmaksi tasoon. Mutta todellisuus on eri. Sulla on kahta eri todellisuutta, se ulkoinen todellisuus ja sisällä. Todella. Tämä on mielenkiintoista. Teknologiaa pitäisi vähän updatea, mutta hei, askel kerrallaan. Jos mä nyt vaan venaisin sitä, että mä kehitän mun noita tekniikkaa, niin sitten mä en ikinä pääsisi aloittaa. Ja toi on yksi asia myös, minkä mä muistan, niin kuin sun hyvä frendi Talib on sanonut mulle, kun me ollaan hengailtu joskus, että mulla ja Alilla on yhteinen semmoinen, mitä sitä kutsuttaisi, semmoinen mittari, minkä mukaan me mennään. If it's good to go by, let's go it. Tiedätkö, niin, että jos se on tarpeeksi hyvä ja siinä tilanteessa, paikassa ja tälleen, niin let's do it. Mutta sitten tietenkin tulevaisuudessa kehityt aina ja sitten sit se mittari on vähän erilainen. Ja silloin sulla on enemmän kokemusta ja sä tiedät. Sitten se on vaan laiskuutta, jos laatu huonone. Se on tuotepalvelukehityksessä myös semmoinen MVP, minimum viable product, niin se on tosi tärkeää, että sä tietyllä tapaa lanseeraat sellaisen tuotteen tai palvelun, joka on kuitenkin niin hyvä, että sen voi laittaa. Ja sitten se on prototyyppi ja sitten sitä kehittää. Mutta jos sä niin kuin näpertelet ja pidät käsissä till the cows come home, tai miten sen sanotaankaan, niin jos sä pidät käsissä sitä tuotetta tai palvelua liian pitkään, niin sitten ihmiset tulee ja menee ohi, ja sitten saat absolute. Out of the game, niin sanotusti. Hei, sä opiskelit human resources, eli HR. Joo, kansainvälistä liiketaloutta, mä erikoistuin. Erikoistuin henkilöstöhallintaan. Mä opiskelin oikeastaan, mä suoritin mun lukiossa, sit mä tein merkonomitutkinnon ja sitten sen jälkeen menin korkeakouluun, opiskelin tradenomiksi. Mä opiskelin oikeastaan aina englanniksi, ihan peruskoulusta saakka, ekalta luokalta lähtien. Mä taisin olla yhden viikon suomenkielisessä koulussa ja sitten mun vanhimmat laittanut englanninkieliseen. Okay. Mikä oli se syy? Se syy, minkä takia mä aloitin suomalaisessa koulussa, oli hyvin kiinnostavaa. Mä oon syntynyt 86, mä aloitin koulu 93 ja mun vanhemmat oli ilmeisesti pyrkinyt laittaa mut jo englanninkieliseen kouluun ennen kuin mä aloitin tässä suomenkielisessä. Sitten niille oli sanottu, että ei, teidän poika ei pääse, koska se ei puhu niin hyvin englantia. Mä puhuin kyllä jonkin verran, mutta sitten mun äiti oli tainnut tavata jonkun toisen lapsen vanhemmat, joka oli päässyt sinne siihen samaan kouluun. Ja se puhu niin kuin, ei puhunut ollenkaan englantia. Ja se oli siis ihan kantasuomalainen, valkoinen suomalainen perhe. Sitten mun äiti oli mennyt sinne niitä, että se ottanut yli sen lapsen mukaan, että hei! All hell broke loose, ja sit mä pääsin sinne ekan viikon. Tossakin on semmoinen pieni ero ihmisissä, että mä oon sen tyyppinen ihminen, mikä on mun mielestä huono. Että mä saatan niinku, onks tää prosessi, cool, tosi suomalainen, mä en päässyt, no fine, mä jatkan tästä, tiedätkö? Toi on kiinnostava juttu, koska mulla on ehkä, meillä on semmoinen tietynlainen oletusarvo, tai ihmisillä yleisesti on oletusarvo, että Suomi, ei täällä mitään korruptio, kaikki menee by the book täällä, kaikki hoidetaan niin
virallisesti kuvaa olla ja voida, eikä mitään tollasta voi edes käydä, että joku pääsee johonkin ohjelmaan tai juttuun tietyin kriteerein ja joku toinen ei niin kuin toisin kriteerein. Mm. Tollasta ei voi edes käydä Suomessa. Mm. Siis little do we know, tai siis meidän pitäisi tietää paremmin, että todellakin käy tollasta. Mutta siis to on totta. Ja pahempi siinä on se, että jossain niin kuin Bangladesissa esimerkiksi, ihmiset yrittää paljon enemmän, koska ne tietää, että okei, että siinä on tietty rooli sillä yrityksellä. Mm. Että jos mä yritän tarpeeksi kovaa, okei, mulla saattaa olla chägeä, mä pääsen sinne sisään metroon tai bussiin, tai okei, bussi on täynnä. Sitten se on silleen, ei, kyllä mä voin ottaa vaan kiinni kahvasta, se hengät ulkona siinä. Ja sitten on silleen, okei, fine. Tiedätkö, mitä meinaan? Yeah. Mutta sitten Suomessa niin kuin silleen, bussi on täynnä. Hei, mä otan tästä kahvasta kiinni, ei se haittaa. Ei ne, tai ymmärrätkö, mitä meinaan? Yeah. Meillä on tietyllä tapaa opetettu melkein tuollaiseen tiettyyn struktuuriin. Mm. Sitten se on paha, koska ne, tai siis ei tämä nyt tee sellainen asia, että ihmiset kuolee, tai toivottavasti ei ole semmoinen, sellaisia tapauksia tule hirveästi, mutta kyllä se vaikuttaa niin kuin tulevaisuuteen, että oot sä päässyt johonkin tiettyyn asemaan, tai saanut tietynlaista palvelua vai ei. Mutta sitten missä menee se raja? Koska on sitten taas niitä ihmisiä, jotka ei ymmärrä lopettaa. Sille, ne vaan haluu sen. Ja sitten mä teen niitä myös niinku asiakaspalvelu. Niin joskus niinku, silleen mä oon että okei, okay, fine, sä pääset mun läpi, mutta sitten sä et pääse sen jälkeen enää läpi. Jossain vaiheessa tiedät, että niinku, se tyssäytyy. Voit sä nyt vaan hyväksyä. Toi on hyvä asia, tai siis pitäisi hyväksyä, jos olisi oikeasti semmoinen hyvä ihminen, tai siis ihminen, joka on oikeudenmukainen ja yrittää parhaansa mukaan niin kuin edistää sun tilannetta. Totta, mutta sitä ei voi aina pitää itsestäänselvyytenä, että asiat menee niin. Niin, se on sen se haaste pitäisi, siinä. Sen takia mä oon kiitollinen esimerkiksi mun äiti tässä tapauksessa, se niin kuin follow through, itse mä käytän. Tämä on muuten oikeastaan se syy, minkä takia mä puhun finglishia, koska mä oon käynyt englanninkielisen koulun. Yeah. Ja vaikka mä oon niin syntynyt Suomessa, kasvanut Suomessa, mutta siis mun aivot vaan toimii silleen, että jotenkin ne kielet on samassa kohdassa aivoa. Yeah. Ja joskus mä löydän sanan englannin kielellä, mutta mä en löydä sitä suomeksi. Ja mä puhun suomea sillä hetkellä, niin mun pitää sanoa se sana englanniksi. Ja sitten mä puhun englantiksi, mä en löydä sitä sanaa, mutta se on hankalampi, koska monessa mä puhun englantia sellaisten ihmisten kanssa, who don't know. Mm. Finnish, niin se on hankalaa. Mutta joka tapauksessa, joo, mä kävin peruskoulu Vantaalla, shout out Oakville, Koivukylä, Tikkurila. kasvoin siellä, sitten mä muutin täysi-ikäisenä Helsinkiin, aloin käydä koulua, sitten mä kävin Haagaheliaan. Mm. Silloin kun me valittiin noita erikoistumisaloja, niin mä aina ollut kiinnostunut psykologiasta, sosiologiasta, ihmisen tuntemuksesta ja muutenkin ehkä sellainen niin kuin emotionaalinen älykkyys. Mä muistan, me tehtiin projekti ekan kahden vuoden aikana ennen erikoistumisopintoja ja mä tein projektin just emotionaalisesta älykkyydestä ja silloin mä hurahdin siihen tietyllä tapaa, että se oli hyvin järkeenkäypää sellainen, että okei, se ymmärrät sun omia tunteita, pystyt tietyllä tapaa hallitsemaan niitä, ymmärrät muiden ihmisten tunteita ja pystyt muokkaamaan sun kanssakäymistä, ottaen huomioon ne sun omat tuntemukset ja toisen henkilön tuntemukset ja sillä tavalla parantaa sun vuorovaikutusta muiden ihmisten kanssa hyödyntäen tuollaista emotionaalista älykkyyttä, niin sitten kaikki noi kokemukset, mun aikaisemmat kokemukset, mun tietyn tapainen kansainvälinen kokemus, just se, että on käynyt kansainvälisiä kouluja, tullut hyvin semmoisesta kansainvälisestä kaveripiiristä, niin sitten se sai mut kiinnostumaan henkilöstöhallinnasta, menin opiskelemaan sitä. Sitten oikeastaan ennen kuin mä valmistuin, mä tein mun harkat ja sitten mä aloin työskentelemään yhden friendin kanssa. Oltiin perustettu sellainen rekryfirma. Mä hyppäsin siihen mukaan jossain vaiheessa, tehtiin sitä joku vuoden verran. Ja sitten sen jälkeen me mentiin tekemään kummatkin omia juttuja. Ja yksi mun läheinen ystävä, kaveri Muhammad Adam Bully, se oli perustanut samoihin aikoihin Numun aikoihin, silloin kun nuoret muslimit perustettiin tämmöinen monikärvi. Siinäkin on oma tarina, minkä takia se on perustettu. Mutta ehkä se toiselle kerralle, mutta joka tapauksessa sitten
parin vuoden päästä, nämähän järjestöt perustettiin siinä 2012, mutta 2014 Monikko oli saamassa oikeastaan ensimmäisen sellaisen laajamittaisemman toiminnon, sen työhönvalmennushanke, jossa oli tarkoitus edesauttaa parantaa maahanmuuttajataustasten, kiinnostava termi sekin, mutta maahanmuuttajataustasten nuorten työllisyystilannetta Helsingissä. Sitten tietäen, että mä olin opiskellut liiketaloutta ja henkilöstöhallintaa ja se, että toi liippaa tietyllä tapaa lähellä, niin Bulli pyysi mua sitten tuohon projektiin mukaan ja lähtee koordinoimaan sitä. Ja mä olin ensimmäinen Monikin työntekijä. Se lähti siitä 2014 puolisvälille, sitten siinä menikin mitä 1-2, mä olin 3,5 vuotta Monikilla. Rakennettiin, kasvatettiin. Se aika menee nopea nyt, kun miettii. Niin kasvoi hyvin lyhyessä ajassa monen sadan tuhannen budjetin, tai monen sadan tuhannen euron budjetin omaavaksi tai pyöriväksi järjestöksi. Side note, sä puhuit tuosta maahanmuuttajataistaisuudesta ja siitä, että kun puhutaan ne toisen sukupolven maahanmuuttaja tai mitä tahansa termejä käytetään, ja monesti niinku se on tosi negatiivista, tai silleen, että niinku, varsinkin ihmiset, jotka tekee töitä niinku, tällaisten nuorten kanssa tai ton segmentin kanssa. Mun pointti, tai silleen mun ei tulokulma, ei niin paljonkaan pointti, että monesti tollaiset huonot termit, mitkä kuvaa ehkä vähän negatiiviseen sävyyn, on myös tosi hyvin kuvaavia termiä. Ymmärrätkö, mitä meinaan? Mä tarkoitan sitä, että jos sä haluat puhua mun kaltaisista nuorista, joiden vanhemmat tulee jostain muualta, niin toisen sukupolven maahanmuuttajat, toi kuvaa sen asian. Niin kun unohdetaan se, että onko se negatiivinen tai positiivinen, mutta sä ymmärrät heti, mä ymmärrän ainakin, mulle tulee semmoinen olo, että okei, mä ymmärrän, okei, kenestä on puhe. Ymmärrän sen, mä meinaan. Mutta se ei ole, tiedätkö, siinä on se ongelma, että okei, onko mäkin maahanmuuttaja. Siinä on monta problemaattista asiaa. Miten, onko sulla mitään, ootko sä niinku miettinyt, mikä voisi olla, tai onko sulle tullut vastaan joku toinen sana, mikä kuvaisi tämän asian paremmin? Joo, yhdessä vaiheessa mä olen käyttää uussuomalaiset. Ei. Toikin on vähän huono. Se on hankala. Etnisiin vähemmistöön kuuluvat. Etnisiin vähemmistöön, koska se kattaa myös romanit. Se kattaa myös saamelaiset. Tiedätkö, puhutaan etnisistä vähemmistöistä. Joo. Se on yksi. Okei, totta kai rodullistettu. Se on yksi termi myös. Mutta rotu on vähän semmoinen kysymys, eikö se ole? En mä tiedä. Joo, se on tietynlainen konsepti, joka on ehkä luotu. Mutta mä tarkoitan, että ihmiset on rodullistettu. Eli puhutaan niin kuin rodullistetusta henkilöstä, että se henkilö nähdään sen rodun, sen tietynlaisen rodun, jolla sitä kuvataan tai jolla hänet on attribuutoitu, niin se nähdään siitä linssistä. Eli se ei ole niinkään rodun omaava, vaan se on rodullistettu. Eli se rodullistaminen tapahtuu jonkun toisen, tässä tapauksessa valtaa pitävän henkilön tahosta. Niin, mä en ole hirveästi analysoinut sen termin käytettävyyttä, mutta etninen vähemmistö, mun mielestä se on etniseen vähemmistöön kuuluva henkilö. Se on mun mielestä ihan hyvä. Koska se myös kuvaa sillä tapaa sitä valtasuhdetta. Puhutaan etnisistä vähemmistöistä, koska ne on vähemmistöasemassa. Sitten on kuitenkin olemassa se valtaväestö tai se, niin kuin se väestö, joka on valta-asemassa. Sä oot tehnyt paljon töitä. Mä oon pohtinut jonkin verran, joutunutkin pohtimaan työn puolesta. Mutta joo, tosiaan Monikis vierehti ne vuodet. Ja edelleen Monik on sellainen järjestö, niin kuin Numuki, jotka ei oikein lähde ikinä sydämestä, koska ne on kuitenkin sellainen tietynlainen aktivismi ja yhteisölle tehtävä työ periaatteessa kulminoituu noissa kahdessa järjestössä. Musliminuorten kanssa tehty työ. Numun kautta ja sitten ehkä
laajempi yhteiskunnallinen, sit jos puhutaan näistä maahanmuuttajataustaisista, integraatio, kotoutumistyö, etniset vähemmistöt, niin monikin kulminoituu se työ tosi paljon. Niin edelleen mä oon oikeastaan monikin hallituksen puheenjohtaja ja sitten Numussa totta kai mukana ihan vaan vapaaehtoisena nykyään ja tälleen. Niin kun miettii sitä, me ollaan itse saatu tosi paljon näistä järjestöistä, Monikista ja Numusta. Silleen, esimerkiksi mulle henkilökohtaisesti, että mä pääsin tekemään niitä hommia, missä mä oon ollut hyvä puhua. Mä koen, että mä oon hyvä puhuja esiintyy. Huono kirjoittaa. Mutta anyway, hyvä puhuja esiintyy. Ja mä koen, että okei, Numu on ollut mulle hyvä. Monesta eri syystä. It's a give and take, right? Miten sä pystyisit sanoa, tai silleen, että joskus on hankalaa nähdä työn merkitys, että onko tämä nyt oikeasti auttanut, onko tämä nyt oikeasti tehnyt mitään impaktia niin sanotusti, niin miten sä voisit sanoa, että niin kuin Monikin ja Numun kaltaiset järjestöt, että missä se impakti näkyy? Ehkä se ei ole semmoinen, mitä me nähdään saman tien, että okei, me pidettiin tämä tapahtuma, nyt kaikilla on hymyt huulessa tai whatever, miten sitä mitataan. Mutta sä oot varmasti pohtinut tai joutunut pohtimaan tällaisia asioita. Joo, joskus sitä on joutunut ihan rahoittajankin näkökulmasta pohtia raportoinnissa. Mutta siis, en mä tiedä, silloin kun on vaikka jonkun järjestön hallituksessa tai on tosi involved tietyllä tapaa, niin sitä tuppaa ole aika kriittinen, sitä omaa työt kohtaan, että eihän tässä nyt olla oikein tehty mitään. Numus mä monesti huomasin se, että joskus kun mä oon aika hyvä arkistoimaan kaiken mun videoita ja tiedostoja tällaisia, mulla on silleen kovalevyllä Numu-kansio ja sit siellä on vuosittain arkistoitu eri toimintoja tapahtumista. Kun mä katson vaikka 2016, 2015, 2017, mitä me ollaan tehty, tiedätkö? Minkälaisia eri varainkerrotapahtumia, leirejä, Eid-juhlia, erilaisia koulutuksia, vapaaehtois voimin tehtyjä tempauksia ja tälleen. Kaikkea, missä me ollaan oltu mukana, kaikki yhteiskunnalliseen keskusteluun osallistuminen ja paneelikeskustelujen järjestäminen ja niihin osallistumisiin. Kun mä katsoin, mitä kaikkea me ollaan tehty, miten me ollaan näkyviä oltu sosiaalisessa mediassa. Ja toi me ollaan kaikki tehty ilman työntekijöitä, Numun osalta. Siis ei voi kieltää. Ei voi kieltää, että me niin kuin, etteikö me oltaisiin tehty vaikka mitä. Sitten mitä tulee Monikkiin, niin totta kai siis ehkä se, missä mä oon niin kuin kaikista ylpein, on se, että kaikki ne nuoret, joita me ollaan voitu auttaa niiden urakehityksen kannalta. Ja siis se työhönvalmennus, tosi makeat tarinat. Mä oon joskus miettinyt, että ehkä se on sellainen asia, josta me voidaan joskus puhua sille, että voisi kuvata, voisi tehdä niin kuin ihan vlogeja siitä, että miten joku henkilö, mistä se on lähtenyt silloin, kun se on tullut, missä tilassa se on ollut silloin, kun se on tullut työhönvalmennukseen ja missä se on nyt. Tiedätkö, meillä on tosi hyviä tarinoita tuohon liittyen. Ja siinä on just se, mitä mä oon huomannut, kun on ollut muutamassa projektissa. Mä en ollut ehkä Monikissa niin työn kannalta, mutta muutamia keikkoja tehnyt siellä täällä ja sitten auttanut. Niin huomaa, että kuinka paljon se merkitsee sille nuorelle ja kuinka paljon niin kuin meillä on monia frendejä, että huomaa, että ne on kasvanut niin kuin tosi itsevarmaiksi niin kuin ihmiseksi, confident person, tiedätkö, uskoo omaan osaamiseen, mikä on niin kuin ehkä niin kuin mun kaltaisten nuorten yksi iso ongelma on silleen, että okei, mä en näytä niin kuin muut, okei, musta saattaa olla jotain vikaa, mä en ehkä ymmärrä asiaa niin hyvin, mutta se johtuu vaan ehkä muista syistä, että on monikielinen tai ei ole, tiedätkö, oppinut vaan miten opiskella tai muita asioita. Ja toi itsetunnon vahvistuminen ja sitten ne ihmissuhteet, tiedätkö, joskus mä mietin, että vaikka joku Numunkin kaltainen järjestö, että kuinka moni ihminen olisi ollut tutustumatta toisiinsa, jos Numu ei olisi olemassa.
kuinka monta henkilöä olisi jättänyt mennä naimisiin. Kuinka monta lasta ei olisi syntynyt. Kuinka monta lasta ei olisi syntynyt, jos Numu ei olisi olemassa. Se voi olla hyvä asiakin. Ei vitsi, vitsi. Mutta siis, oikeasti, siis jos pelkästään se, että monet ihmiset on mennyt jonkun järjestön takia naimisiin, on tutustunut, luonut parisuhteita, avioliittoja on tapahtunut. Tiedätkö? Jotkut lapset on yhtä vanhoja kuin Numu on kasvanut. It's a blessing. Se on yhteisö, joka on tietyllä tavalla myös meidänkin ystävyyden niin kuin yksi kulmakivi tai semmoinen yhteinen tekijä. Mm. Ja saa nähdä, miten tämä tulee niin kuin tulevaisuudessa. Miten saaga jatkuu. And the saga continues. Mm-hmm. No syy periaatteessa, miksi mä kysyin sulta tai sun uravalinnasta on silleen, että sä oot ulkoapäin, me nähdään, tai ehkä henkilöt yhteisössä tai ylipäätänsä missä tahansa, että se näyttää ihan niin kuin sä tiedät, minne sä oot menossa. Sä meet, tiedätkö, ekaksi aloitat oman firman, sit Monikki, ja sit Monikin jälkeen sä menit henkilöstö... Tohon... Mä olin Espoon kaupungilla. Espoon kaupungilla. Ja oikeastaan siinkin oli vaihe. Mä oikeastaan halusin tuossa viime vuoden alussa lähteä kokonaan yrittäjäksi ja konsultiksi ja kouluttajaksi. Mm. Se oli kiinnostavaa, että puoli vuotta mä täydyin pois Monikista. Mä aloin tekemään, säkin oot ollut siinä misissä, minun silmin, sinun silmin. Olit sä siinä mukana, se I See Thinking juttu? Siis se, missä me käytiin syömässä ja kuunneltiin jo hyviä tarinoita vähemmistöissä. Ei se. Oliko Sale, mun veli? Ei, mä en muista, olit sä sitten siinä. Mutta se on kuitenkin semmoinen, perustuu sellaiseen teoriaan, kun I See Integrative Complexity, jossa pyritään poistumaan sellaisesta mustavalkoisesta ajattelusta. Mirjam oli mukana siinä, oliko se? Sä puhut niistä dialogi-illoista illallisesti. Se oli myös, mä tein, no oikeastaan se oli toissa vuonna, mutta viime vuonna mä tein, sit mä olin Mirjamin kanssa myös yhdessä toisessa progiksessa, me tehtiin, se liittyi polarisaatioon ja dialogien mahdollistamiseen. Niin, mä aloin tekee sitä, mä aloin niin kuin laskuttaa firman kautta ja tekee tollaista. Mutta sitten mulle tai tuli se mahdollisuus mennä esimiesasemaan Espoon kaupungille. Mä viime vuonna mä olin Keski- ja Pohjois-Espoon nuorisotalojen, niin kuin nuorisotyöntekijöiden esimies. Vastasin niistä 6 eri nuorisotilasta siellä. Se oli kiinnostava, sai vähän esimieskokemusta siihen. Sitten mä hyppäsin siitä takaisin rekrypuolelle. Mä olin Academic Work tämän vuoden alussa. Tiedäks mä, mihin mä oon menossa? En todellakaan. Mm. Asiat ei aina ehkä välttämättä näy tai ole sitä, miltä ne näyttää ulkoapäin. Totta kai mä pyrin silloin, kun mä teen asioita. Ehkä se johtuu pikemminkin siitä, että silloin, kun mä pyrin tekemään asioita, mä pyrin tekemään niitä täysillä. Mä pyrin olemaan määrätietoinen siinä, mitä mä teen. Totta kai myöskin silloin, kun mä teen asioita, niin onhan mulla paljon. Kaikilla meillä on epävarmuuksia, kaikilla meillä on asioita, joita me epäröidään ja niin edespäin. Mutta mä pyrin kuitenkin olemaan määrätietoinen mun tekemisissäni. Mutta onhan tämä elämä itsensä tutkiskelua. Niin, ja sitten se, että kun sä kysyt multa jotain mielipide, että hei, pitäisikö mun tehdä tätä tai tota, sitten mä oon silleen, että like, look man, I'm an idiot, why are you asking me, että kato mua. Tai siis ymmärsin, että meinaan silleen, että okei, tai silleen, että niinku, kuitenkin mulla on tosi läheisiä ystäviä, mutta sitten mä oon silleen, että okei, miksi Hunde kysyy multa? I don't think that's a good idea to ask me, tiedätkö? Mutta mikä on se kuitenkin. No sulla oli se yksi filosofia periaatteessa Talibin kanssa, mitä te harrastatte. Et yritetään parhaan mukaan, ja jos se on tarpeeksi hyvä, niin sitten mennään sillä. Niin se on yksi ehkä semmoinen niinku constant theme sun tekemisissä. Niinku. No, yleensäkin se, että jos sä teet jotain, niin tee se hyvin. Se on koitunut oikeastaan mun harmiksikin joskus. Mä muistan, yksi aine, jota mä inhosin koulussa, oli kuvis. Minun kuvaamatta, että mä jätin joskus lukiossa ihan kuviskurssin tekemättä sen takia, koska mä koin, että mä en ollut tarpeeksi hyvä siinä, mä en pystynyt tehdä yhtä työtä, mä jätin sen tekemät kokonaan. Mm. Niin kuin mä sanoin, too much of anything
Can make you an addict, niin kuin Exhibit sanoi joskus, mutta tota... Shout out to Exhibit, tuu tänne. Mutta tota, siis joo. Jos sä teet jotain, pyri tekemään se mahdollisimman hyvin. Tietyllä tapaa sellainen kauneus ja täydellisyyteen pyrkiminen on mun mielestä aika hyvä juttu. Totta kai me ei voida olla täydellisiä. Täydellisyys on hyvin, hyvin korkea tietyllä tapaa tavoite. Mutta se on melkein tavoittelematon, mutta sitä pitää yrittää. Exactly. Se on niinku se dilemma siinä. Niin jos sä pyrit sinne, niin sit siitä jäljestä tulee edes niinku kelvollista. Mm. Mutta jos sä lähdet tekemään asioita and you're just half-assing yourself, your way through, niin se ei ole hyvä. Sitten siinä on taas niinku yleisellä kannalla, you shouldn't do that, you shouldn't do halfway something. Mm. Mutta sitten taas, jos sä mietit niinku lukioa, you have to have something, että se voi olla niinku kaikissa aineissa hyvä, tai silleen, että niinku hyvä mä tarkoitan, että 9-10, sä et voi olla kaikissa aineissa, että joissain sun pitää vaan silleen, aa joo, se on jotain todellakin, tällaista, todellakin. Joten todellakin. Siinä on semmoinen niinku outer relationship that, tiedätkö, mutta yleisesti pitäisi olla joku asia, missä sä oot hyvä, ja yrität hyvin. Mun mielestä se riippuu myös siitä, että minkälaisina kokonaisuuksina sä hahmotat tietyt asiat, tiedätkö. Jos nyt sä otet vaikka esimerkiksi lukion, niin se ei välttämättä tarkoita, että sun pitää jokaisessa kuviksessa. Tuossa oli ehkä mun virhe, että mä oon ehkä joutunut myös oppii. Monesti mun työhaastatteluissa aina kysytään se klassinen, että mitkä on sun heikkoukset. Ja sitten mä yleensä, tiedätkö, hyvä vai vastaus, tai niin kuin opetus kaikille. Hyvä vastaus on sanoa, että ei nytkään. Mutta siis mä oikeasti rehellisesti sanon, että mun tietyllä tapaa heikkous ja vahvuus on se, että mä oon aika pikkutarkka. Ja se saattaa johtaa siihen, että mä en päästä asioita irti. Mä en päästä niistä irti, koska mä jään niin kuin vekslaamaan niitä pikkujuttuja, niitä pilkkuja vääntää ja tälleen. Toi ehkä juontaa, sen juuret on siellä, että mä pyrin tekemään asiat mahdollisimman hyvin. Niin sekin voi tietyllä tapaa just mennä äärimmäisyyksiin, joten pitää miettiä niitä kokonaisuuksia, että okei. Mä pyrin tekemään tämän asian mahdollisimman hyvin, mutta ei se nyt haittaa, jos joku pieni osa-alue tai jotkut osa-alueet siellä ei ole just niin hyvin, koska ne pienet osa-alueet, se on vähän niin kuin, tiedätkö, ne pienet osa-alueet, ellei ne ole hyvin kriittisiä osia siitä, niin ei ne kuitenkaan sillä tapaa vaikuta siihen lopputulokseen niin oleellisesti, että sitten se kokonaisuus olisi jotenkin huono. Mulla on tässä silleen, se vähän riippuu aiheesta tai asiasta. Niin kuin sä tiedät mun kirjoittamisesta. Mä koen, että mulla on varmaan dysleksia tai siis niinku lukihäiriö tai tälleen. Maybe I'm just lazy to read. Tiedätkö, se voi olla siitäkin. Ja I've been struggling with this a lot. Ei siinä mielessä, että mä oon harjoitellut ja struggleannut senkaan. Tai se on enemmänkin silleen, että mä tiedän, että mun pitäisi tehdä tätä, mutta en mä vaan jaksa. Tai silleen, että mä oon silleen, että joo, mutta se pointti on hyvä siinä. Älä mitä mä menen. Mutta se on hyvin kirjoitettu siihen. Siinä on ehkä se hyvä rakenne. Siinä on ehkä hyvä, niin kuin se tarina ehkä siinä on hyvä. Ja sen takia ehkä niin kuin videoeditointi ja tällaiset niin kuin on hyvä, että mun ei tarvitse niin kuin kirjoittaa mitään. Tämä on vaan puhumista ja tällaista. Tiedätkö mitä mä menen? Niin videossakin jotain tekstiä. Joo, ja mulla on, tiedätkö, jotain videoita, missä on, niinku, mä oon kirjoittanut Khan Visionin väärin. Mutta tiedätkö sitten, mitä mä oon sanonut itselleni? Niin mä oon silleen, look, that's past, I can't do anything about it, I can learn from that and make the next one, tiedätkö, better and make sure that it's not there. Ja mä oon tietyllä tavalla niinku hyväksynyt sen, että hei, tiedätkö, että mä teen virheen. Mutta totta kai, jos sit kun mä oon duunissa, mä luen joku 5 kertaa sen, tiedätkö, mä jopa hikoilen joskus silleen, onks tää nyt oikein? Mä kutsun kollegaa, onks tää nyt tarpeeksi oikein? Ja sit siinä on myös sekin, että jos mä olisin suomalainen, tai mä koen tän näin, että jos mä olisin suomalainen ja mä kirjoittaisin huonoa suomea. Et sä suomalainen. Mä koen, että mä oon ihminen, to be honest. Helppo kopea. Hyvä kopea. Siis mä oon käynyt tätä keskustelua tosi monta kertaa. Yeah. Ja mulle niinku identiteetti, tai siis niinku, long story short, mä pyrin katsoa asian silleen, että se, että mä oon suomalainen tai mä oon bangladesilainen, ei tee musta parempaa. Nämä ei ole asiat, mihin mä pääsen valitsemaan. Mutta sit sellainen, minkä... Poissulkevia identiteettejä. Ei ne ole poissulkevia, mutta ei ne kerro susta, että onko sä hyvä ihminen vai et.
Tiedätkö? So why focus on something that you didn't even choose? Tiedätkö, miksi sä fokusat sun, tai mä fokusan mun ihon väriin? I didn't choose that. Tiedätkö, why don't I focus on things that I can get better at? Tiedätkö, että okei, parempi kirjoittaa. Vink, vink. Parempi puhuu, parempi editoimaan. Nämä on asioita, jos joku kritisoi tai kyseenalaistaa, niin mä oon silleen, että okei, no mun pitää vaan harjoitella tai mun pitää löytää niin kuin tapa kehittyä siinä. Mitä mä kehityn olla parempi suomalainen? Kun tosta puhutaan väärällä tavalla. Mm. Ihan niin kuin suomalaisuus tai englantilaisuus tai bangladesilaisuus on joku asia, mitä pitäisi tavoitella. Mm. Ymmärrätkö, mitä meinaa? Tai siis niin kuin mä puhun... Mä menen ehkä vähän taakse, niin kuin, että hei meta, että mistä me nyt puhutaan? Mm. Ja sitten maat ja rajat, että nämä on tosi sellaisia artificial. Nämä on tarinoita, mitä me kerrotaan toisille ja sitten me uskotaan kaikki siihen ja sitten näillä on yhtäkkiä tosi iso merkitys. Mm. Mutta jos sä katsot, joku lintu katsoo, I get passionate about this, mutta jos joku koira näkee, tiedätkö, ihmisen, se näkee ihmisen ja ihmisen, se näkee Suomen ja Ruotsin raja, se ei näe, että okei, tässä on raja tai tässä pitää olla passi. Niin se koira äly sitä, tiedätkö, right? Et me ollaan, tietenkin tää on hienoa. Me ollaan annettu merkitys näille asioille. Me ollaan annettu enemmän merkitystä ja sit me puhutaan niinku, sit me niinku... Mut ehkä just sen takia, koska me ollaan annettu niille merkitys, on se syy, että ne on merkityksellisiä toisille enemmän kuin toisille. Mm. Ja tälleen, mut joo, siis toi on kiinnostavaa pohdinta. Me keskitytään väärään asiaan kokonaan siinä, tiedätkö. Mm. Pitäisi keskittyä, että onko ihminen oikeasti hyvä ja rehellinen. Mm. Mutta sitten taas kaikki kansat sanoo, että me ollaan hyviä ja rehellisiä ja meillä on hyvät arvot, right? Joo, totta kai. Mutta sitten miksi puhutaan siitä, että jos ollaan Englannissa, että English values, tiedätkö? Että onko ton maan kansalaiset, onko pakistanilaisilta tai intialaisilta, tiedätkö, English values? Ja sitten, niin, no, mitä, ja sitten onko ne niinku, tai siis mä en mitenkään niinku solvaa kenenkään values tai tälleen, mutta siis se ylipäätään se, että siitä puhutaan ihan niin kuin English values are the best values that you should aspire for, tiedätkö? Kyllä, kyllä. Tuossa niin kuin puhutaan ihan väärällä tavalla. Ja sitten, mitkä on suomalaiset arvot? Mm. Okei, mennään. Niin kuin oikeasti, jos me aletaan miettiä, mitkä on suomalaiset arvot, niin onko niitä edes? Tai silleen, niin kuin, että isänmaallisuus. Okei, mikä tarkoittaa isänmaallisuus? Mm. Jollekin se tarkoittaa, että sä puolustat sun maata. Mm. Jollekin se tarkoittaa, että sä... Siivoot, tiedätkö, roskan jostain kadulta, tiedätkö. Mm. Mutta sitten, niin kuin mikä se on? Ootko tarpeeksi isänmaallinen? Mun mielestä kaikki sellaisia... Eikö se ole suhteellisia asioita? Konsepteja voi olla suhteellisia, mutta on myös sellaisia, joista ehkä sit pitäisi keskustella, jotta päästäisiin jonkinlaiseen konsensukseen tai jonkinlaiseen yhteisymmärrykseen, että mitä asioita ne voi käsittää. Mm. Ja niiden nehän voi... Niin kuin mä sanoin, että nuo identiteetit ei ole poissulkevia, mutta jonkun identiteetin tai jonkun arvon alla voi olla asioita, jotka on sellaisia, että jos jollakin henkilöllä on joitakin niistä, ei välttämättä kaikki, niin se voi mä koen itteni... olla isänmaallinen, mitä ikinä se nyt tarkoittaa, toi nyt oli vain esimerkki. Mulla menee aika paljon sille kontekstiin. Mm. Kun mä oon Bangladesissa, mä koen tosi niin kuin itteni tosi suomalaiseksi. Suomessa Bangladesina. Joo, vähän riippuu kontekstissa, paikassa, kenen kanssa mä puhun. Mamu. Meillä on tosi paljon niin kuin mamu-läppää niin kuin työpaikassa ja me vaan nauretaan sille. Tai silleen, niin kuin, I don't know how other people take it. Onko teillä muit mamuita? On, ja sitten kun me istutaan yhdessä, mä oon silleen, että hei, kaikki mamut istutaan täällä, meidän pitäisi hajantua. Tiedätkö, niin kuin, tää näyttää pahalta. Mistä puhuttiin ennen kuin me tultiin taas? Me oltiin puhumassa... Siihen niin kuin itsevarmuuteen, siihen, että mä puhun itsestäni, että mä koen, silloin kun mä teen kirjoitusvirheen, niin mä assasioin sen siihen, että okei, koska mä näytän vielä, niin kuin, en niin kanta suomalaiselta tai enemmistöltä, mitä se täällä on. Se on kahta kauheampi virhe. Niin, että se voidaan linkittää heti. Ja mä itse varmasti linkittäisin, jos joku mamu kirjoittaa väärin, niin sä katsotaan, mamu kirjoitti väärin. Tiedätkö, mäkin varmaan teen sen niin kuin alitajunnassa. Joo, silleen, että okei. Okay. Niin miksi me suututaan niin paljon, kun joku niin kuin saattaa ihan niin kuin nöyrästi, vaan ihan samalla tavalla kuin me oletetaan asioita. Mutta sitten se on yhtäkkiä väärin. Silloin kun joku mamu tekee sen, se johtuu sen maahanmuuttajataustaisuudesta. Silloin kun suomalainen tai valkoinen suomalainen tekee sen, on kyse sen... Virheestä. Niin, huolimattomuusvirheestä tai jostakin tuolla. Se on niin kuin mitä mä käyn itse läpi välillä ja sit mä en halua niin kuin
antaa sitä. Mä puhuin tosi paljon siitä, että edustaa itseään eikä yhteisöä, mutta näissä asioissa mä taas muistan mun yhteisön. Mä muistan aina, kun jos tulee niinku huono kohtaaminen jonkun henkilön kanssa ja joku henkilö käy aggressiivisesti, niin sit mä aina muistan, että hei, että mä myös edustan muita ihmisiä, että jos mä nytten alan käyttäytyy huonosti. Ja se on hyvä asia mun mielestä. Se pitää mut niinku puhtaana niinku monesta asioista, ymmärrätkö mitä meinaan? Joo, tietyllä tapaa, mutta sitten, ja se on oikeastaan aika sellainen väistämätön todellisuus, mutta sitten toisaalta pystytäänkö me, tai onko se reilua kaikille ihmisille, jotka ei välttämättä pysty kantaa sitä taakkaa, että niiden pitää olla jonkun tietyn ihmisryhmän edustajat. Esimerkiksi tarkoitan, että joo, sä ymmärrät sen, sä ehkä tietyllä tapaa jopa kannatkin sen vastuun, että nyt kun mun teot, niin mä annan sille positiivisen merkityksen ehkä. Sille, niin, joo. Tai sä pyrit varomaan sun tekemisiä, koska sä tiedät, että ne heijastetaan niin kuin laajemmalle laajempaan ihmisryhmään, mutta onko se reilua, että kaikki niihin ihmisryhmiin liitettävät ihmiset joutuu kantamaan tuollaista taakkaa? Ei, mun mielestä elämä ei ole reilua. Last I check, mulla ei ole Teslaa, tiedätkö? Elämä ei ole reilua. Jotkut syntyy ja saa suoraan Teslaan, I didn't get anything, but elämä ei ole reilua, mutta tietyt asiat on vähemmän reilumpia kuin toiset. You know? That's what it is. Ja sitten kun mä huomaan silleen, että okei, mikä on mun inputti, mikä on mun syöte tähän, mitä asioita mä pystyn niinku kontrolloimaan tässä. Ja sit mä mietin silleen, että okei, no mä pystyn kontrolloida mun käytöstapaa. Okei, no mä kontrolloin sen, mä oon tehnyt mun osan. Mä en pysty kontrolloida mun veljen, joka on niinku samasta niinku isästä ja äidistä tullut. Mä en pysty, jos mun veli, niinku, ensinnäkin mun veli on tosi kiltti, se on paljon rauhallisempi kuin minä, mutta jos se nyt alkaisi riehua tai tehdä jotain tyhmää, niin en mä edes pysty sitäkään hallitsemaan. Tai jopa jos mulla on niinku poika tulevaisuudessa, jos se alkaa tehdä, en mä pysty sitäkään hallitsemaan. Tietty. Lanta, kun on sulle hyviä poikia. Joo. Hurskaita lapsia. Eiks niin? Välillä mä oon silleen, mä mietin tätä lapsiasiaa, että mä oon silleen, että mä en edes uskalla, niin kuin, haluais lapsi. Tämä maailma on niin kauhea paikka. Miksi sä haluisit jonkun? Ja tää on tietynlaista, on hienoja asioita tässä maailmassa, mutta eikö saa tietynlaista kärsimystä? Maanantai-aamut, okei, nämä ei ole niin pahoin. Mutta siis, ymmärrätkö mitä meinaan? Epäoikeudenmukaisuutta. Sä näet niin kuin esimerkiksi Kashmiris tai Rohingyas, tai ihan sama, missä tahansa ihmisiä sorretaan. Sitten sä vaan istut täällä ja sit syöt niin kuin hyvin ja sit sä mietit silleen, okei, I can't really do anything. Ehkä jakaa jonkun artikkelin jossain Facebookissa, puhuu ehkä siitä mun podcastissa, tietsä, mutta that's it pretty much, tietsä. Ehkä lähettää rahaa, mutta sit kuinka paljon ja kuinka paljon se raha oikeasti hyödyttää loppujen lopuksi, kuinka paljon se raha oikeasti menee loppuun asti. Mä en mitenkään kyseenalaista kaikkia niitä, mutta on niinku validi kysymys. Mutta siis se mun pointti vaan, että maailma, I guess se riippuu taas, että mihin sä keskityt niihin hyviin asioihin tai huonoihin asioihin. Ja sitten toinen asia, että mitä me oikeasti niinku hyödytään siitä, että että me saadaan jälkeläisiä. No okei, uskonnon näkökulmasta on tietynlainen, mutta jos me niinku jätetään uskonto taakse, mitä mä oikeasti hyödyn tässä? Tai siis ymmärrätkö mä meinaan? Mutta eikö se tietyllä tapaa ole kuitenkin lapset tuo niin paljon stressiä myös. Se tuo niin paljon stressiä, mutta se on oikeasti tosi kaunis asia. Joo, sen mä oon kuullut niistä ihmisiltä, joilla on lapsia. Joo, niin onhan se niin kuin iso motivaattori. Se on tietyllä tapaa ihan älyttömän sanoin kuvaamaton tunne, kun sulla kokemus. On oma jälkeläinen. Sulla on oma, sulla on henkilö, jota sä kasvatat, jonka kanssa sä itse kasvat. Ja se tietyllä tapaa myös kasvattaa sua, sä opit itsestäsi uusia asioita. Intiminen kokemus. Joo, se että sä pystyt jakaa sen jonkun toisen henkilön kanssa, sen sun puolison kanssa, on noin mun mielestä sellaisia ihmiskokemuksia, jotka mä soisin ainakin kaikille ihmisille, niin. Kyllä ne on mun mielestä erittäin tärkeitä juttuja. Se, että missä vaiheessa, milloin, sopiiko se kaikille, jokaisen pitää tehdä itse se päätös, mut on noin mun mielestä hyvin suuremmoisia hienoja asioita. Mut toisaalta ihmiset voi sanoa, että meitä ihmisiä on liikaa tässä maailmassa. Mutta onko se? Se on taas toinen kysymys. Jos jokainen haluaa ton kokemuksen.
Niin. Nämä on tosi vaikeita kysymyksiä ja sellaisia, että missä ei ole niinku oikeat vastausta. Mä vaan niinku pallottelen näitä ajatuksia. Mä en ole mikään ekspertti tuohon niinku ihmisväestön paljouteen liittyen, mutta mun mielestä suuremmat ongelmat ja haasteet piilee kuitenkin siinä, että resurssit ei ole kovin tasaisesti jakautunut. Ja se, että mihin niitä resursseja käytetään ja niinku ihmiskäyttäytyminen yleensäkin. Et kyllä mä soisin kaikille lapsia. Kuitenkin. Shout out tai, to my kid, Nasir. Tai Kiinan laki, joka ei saa tähän yhden lapsen. Ei siellä ole enää sitä lakia. Muista on kaksi nykyään. No, jos jokainen kiinalainen tekee kaksi lasta, niin I guess we will have a lot of kids, tiedätkö? Mutta, so what's up? So, vedetään vielä toi sun ura loppua, sitten me päästiin siihen Espoon nuorisotyön esimieheksi. Joo. Tietyn alueen Espoossa. Johtava nuoriso-ohjaaja. Ja sit sä menit siihen Academic Workiin. Academic Workille. Mä olin siellä puolisen vuotta. Tein siis rekrytointikonsultin hommia. Tosi kiinnostavaa. Pääs työskentelemään tosi monenlaisten eri yritysten kanssa rekrytoimaan niille. Etenkin tekniikan alalla insinöörejä, erilaisia insinöörejä. Se oli tosi kivaa. Siellä meni tosi hyvin. Mutta sitten tässä näin muutama kuukausi sitten kolme lääkäriä, jotka on perustanut lääkäreiden rekrytointiyrityksen. Yritys, joka siis rekrytoi, toimittaa lääkäreitä eri sairaanhoitopiireihin, kunnille, sairaaloihin ja niin edespäin. Päädyin takaisin. Back to the roots. Tietyllä tapaa pysyin rekrypuolella, mutta ehkä nyt vähän laajemmin. Pienempi yritys pääsee tekemään laajemmalla skaalalla asioita. Mä oon ollut siellä nyt viimeiset muutaman kuukauden, kolmisen kuukautta, viihtynyt tosi hyvin. Makea päästä veljen kanssa, tuttujen kanssa, ystävien kanssa tekee hommia. Se on tietyllä tapaa hyvä, kun on kaikki samalla aaltopituudella ja pystyy hyvin sulavasti tai tietyllä tapaa joustavasti tekemään sitä hommaa. Pystytään soittamaan toisillemme ihan milloin vaan. Sitten joustavat työajat. Pitää pystyä joustamaan kumpaankin. Teillä on semmoinen omanlainen kulttuuri, missä kaikilla on ymmärtää toisen hyvin. Joo, että varsinkin tässä vaiheessa, mistä yritys on, niin se sopii tosi hyvin. Mikä on sun mielestä niin kuin tärkeä tavoittaa niin kuin elämässä? Onko se vaan niin kuin ura? Tai silleen, niin kuin, sulla on ollut kuitenkin tietynlainen ura, mitä monet ei ehkä pystynyt saavuttaa. Mikä se on tässä elämässä? Me kaikki kuitenkin kuollaan. Tämä on tosi niin kuin synkkää. Me itse aika synkkä ihminen. Vaikka mä oon positiivinen, mutta mä oon aika synkkä ihminen. Ja mä motivoidun välillä jopa niin kuin negatiivisista asioista. Me kuitenkin kaikki kuollaan jossain vaiheessa. Ja mä muistan, yksi henkilö sanoi näin, että se oli tosi pieni kirja, ja missä puhutaan niin kuin ihmisten muutoksesta, ja hän kertoo niin kuin omasta elämästään, ja sitten hän ryhtyi niin kuin vapaaehtoiseksi. Ja, niin kuin, no, uskonnollinen kirja periaatteessa. Ja hän pesee niin kuin kuolleiden vainajaisten pesu, harrastaa sitä vapaa-ajalla. Se on sille, mikä se harrastus? Hän pesee vaan kuolleet ihmisiä. Cool. Niin sit se sanoo, että miksi se tekee tätä hommaa, on sen takia, että se muistuttaa sitä, että tämä on henkilö. Sillä oli oma perhe, sillä oli omat verkostot, se vaikutti tietyssä piirissä, sillä oli oma ekosysteemi niin sanotusti. Ja sitten jossain vaiheessa ihmiset unohtaa sen. Jossain vaiheessa ihmiset enää päästä niitä äänivärähdyksiä, sen nimet, tiedätkö, Ali, Hundera tai muttakin, tiedätkö, toi ääni katoaa tästä maailmasta. Se todellisuus tietyllä tavalla katoaa tästä. Ja sitten jossain vaiheessa niin kuin siitä ei enää pidetä rekisteriä, että se on vain jossain, tiedätkö, pohjalla niin sanotusti. Tai nykyään meillä ei ole enää rekisteri, vaan se on jossain databaseissa, jossain bitti, jota ei ketään enää avaa tai harvemmin. Ellei ole joku Martin Luther King tai Muhammad Ali tai joku tämmöinen, tiedätkö, iso tekijä, tai Jeesus, tai Muhammed, tai tällainen, niin se on vähän eri asia. Mutta mun pointti vaan siinä, että niinku, what's the point, että se välillä miettii, että kuitenkin kaikki päädytään samaan koloon. Joo. Oletko sä ikinä miettinyt tätä asiaa? Joo, ehdottomasti. Ehkä koska pyrkii elää tietynlaisen uskonnollisen traditionkaan, niin you come face to face tuollaisten kysymysten kanssa aika usein.
jotenkin musta tuntuu, että ehkä liian harvoin me nykyään kuitenkin pohditaan tuollaisia asioita. Mm. Jos mietitään ihmiskuntaa kokonaisuutena. Kokonaisuudessa ja etenkin ehkä niin kuin täällä länsimaissa. Mm. En tiedä. Ehkä sellainen mulle henkilökohtaisesti sellainen tavoite, jonka mä asetan itselleni, joka on aika sellainen all encompassing, kaiken kattava, on se, että mä pyrin olemaan paras versio itsestäni, missä ikinä mä niin kun, kapasiteetissa mä työskentelenkään. Että oli se sitten työpaikalla tai perheellisenä tai ystävänä tai tälleen. Tehdään virheitä. Mm. Joskus me tehdään virheitä tietäen, joskus tietämättä. Ja myös ehkä se, että me tiedostetaan ainakin vähintään itsellemme, että me tehdään virheitä. Niin se on tosi tärkeää. Mm. Yksi asia, mitä mä oon monesti sanonut, se on mun mielestä huolestuttava asia, mitä mä näen monesti nuorisossa. Ja se on sellainen asia, joka mun mielestä... Nämä nykynuoret, tiedätkö, nyt kun on tällainen papparainen, niin alkoi... Jotenkin mä koen, ja mä en tiedä, ihmiset voi haastaa mua tässä, mutta siis mä koen, että jotenkin, mitä mä huomaan nuori, silloin kun mä olin nuori, friendien kanssa tehtiin ihan niin kuin kilipäisiä, hulluja, tyhmiä asioita, mutta jotenkin me koettiin ja tunnettiin aina, että ne asiat, mitä me tehdään, on väärin. Mm. Ja tietyllä tapaa myös hävettiin niitä asioita. Mutta siis mä oon käynyt nyt monesti keskustelua monen nuoren kanssa. Ne ei tietyllä tapaa, niillä ei ole semmoista, niin kuin, tiedätkö, myötähäpeä. Niin, ei ole semmoista tietysti tunnetta, semmoista, niin kuin, että tämä on noloa tai häpeällistä tehdä tällaisia tiettyjä asioita. Semmoinen tietynlainen häpeä on poistunut. Puhutaan millennials. Ai vitsi, mäkin olen vanha. Niin, puhutaan niin kuin millennials, että et monesti niin kuin, ei oteta huomioon niin kuin muita. Ja siinä on semmoinen tietynlainen fine line, koska jos saatat koko ajan vaan muut huomioon, niin sit sua voidaan niin kuin, käyttää hyväksi tai silleen niin kuin, väärin käyttää tai silleen niin kuin abuse. Mä en tiedä, mikä on abuse, hyvä sana Suomelle. Mutta silleen, että jos sä vaan mietit muiden hyvinvointia, etkä omaa hyvinvointia, niin sitten eihän sekään ole hyvä. Me puhutaan nyt hyvinvoinnista, mutta siis ylipäätään se silleen, että minä pidän itsestäni vaan kiinni. Tai semmoinen minä on tullut enemmän. Ja mä huomaan sen eron myös niin kuin mun vanhemmissa sisaruksissa ja itsessäni. Tiedätkö? Ja sitten vielä niin kuin musta vielä nuorempiin. Että silleen, että okei, wow, mun isoveli ja isosisko, että ne on tosi niin kuin yhteisöllisiä tällaisia. Sitten on minä sitten keskivaiheen, sitten niin kuin mä näen, että okei, nuoremmat on vähän erilaisia. Itsekeskeisempi. Mä puhutaan nyt Sale. Sale ei ole itsekeskeinen. Sale on vähän niin kuin mun isoveli. Mashallah, Sale on one of a kind special dude. Mutta siis joo, ehkä tietyllään... Itsekeskeisyys, välinpitämättömyys ja sellainen niin kuin... Oman ekon suojelemista tietyllä tapaa. Ja tietynlainen semmoisen niin kuin, hyvän olon tunteen tavoittelu, niin se on mennyt kaiken edelle tietyllä tapaa. Ja siinä ei nähdä mitään väärää. Ja mä puhun semmoisen hyvän olon tavoittelu, mä puhun edelleenkin semmoisen niin kuin lihallisen hyvän olon. Oli se sitten hedonistinen. Hedonistinen tietyllä tapaa. Oli se sitten seksuaalinen tai päihteisiin liittyvä. Ei nähdä mitään, tiedätkö? Ja silti, ja mä toistan, kaikki me tehdään virheitä. Kyse ei ole virheiden tekemisestä, mutta se, että näkeekö jonkun tietyn asian virheenä tai näkeekö sen vääränä, niin se on mun mielestä... Ja siis niin kuin ihmiset määrittelee asiat eri tavalla. Ihmiset näkee virheet, mikä on oikein, mikä on väärin, synti. Se on tietyllä tapaa koko niin kuin konsepti synnistä, niin se on niin kuin ehkä myöskin häviämään päin. Joo. Ne on kiinnostavia konsepteja. Mutta going back to it, mikä se meidän... Tosi paljon ihmiset, monesti tuollaiset motivational... speakers, tommoset niinku motivationaaliset puhujat, ne puhuu paljon siitä, että what legacy, minkä perinnön sä jätät maan päälle, niin
Se on ehkä hyvä kysymys. Sitten myös se tietynlainen täydellisyyden tavoitteleminen, se, että pyrkii olemaan paras versio itsestänsä. No on muista kaikki sellaisia hyviä tavoittelemisen arvosia määränpäitä, päämääriä. Kaikki me tullaan päätymään 6 feet deep, tiedätkö? Toivottavasti, ja sitten kun me tavoitellaan noita asioita, niin sitten me pyritään, jos mä pyrin olemaan paras versio itsestäni, niin se edellyttää tiettyjä asioita. Se edellyttää sitä, että mä ensinnäkin pyrin selvittämään, että mitä se paras versio itsestäni tarkoittaa, miten mä saavutan sen, mitä se edellyttää mun uskomuksilta, mun tekemisiltä, mun rutiineilta, mitä se edellyttää eri asioita, osa-alueet mun elämässä, ja sitten mä pyrin siihen. Sometimes I take 2 steps back, sometimes I take another step forward. Mä mietin kanssa sitä, että miten jos, koska niin kuin monesti uskonnot ja nämä niin kuin yleisellä tasolla puhutaan uskonnossa, että purustuu just kuolemaan, syntymään, ja siis sellaiseen niin kuin elämän sykliin. Uskot sä, että ihminen pystyy jossain vaiheessa escape the death, niin sanotusti, että et pystyttäisiin jotenkin siirtää se consciousness johonkin toiseen niin kuin kehoon tai uuteen niin kuin kehoon, että sä siirrät aivot tai jotkut, että et science kehittyisi niin paljon. Niin sit se kysymys on siinä, haluisit sä elää loppuelämän niin kuin tässä maapallossa, tiedätkö, periaatteessa. Ja mä pohdin tätä asiaa, ja mä sanoin silleen, että en mä haluisi. Mut sit jos muut kysyttäis huomenna, että hei, haluatko kuolla nytte? How about now you leave? Niin en mä sitäkään haluaisi. mä huomasin tämmöisen ristiriitaisuuden niin itsessäni silleen, että okei, mä haluaisin elää 300 vuotta. Mutta mä en haluaisi myöskään kuolla. Sitten kun mä oon 80, mä haluaisin silleen, että hei, no niin, hei, it's time to leave. Can I pack my stuff? No, we go now. So, se voi olla huomenna, who knows? Mutta siis mun pointti vaan siinä, että mitä jos ihmiskunta pääsisi tollaiseen, no tää on vähän hypoteettinen niin kysymys. Niin kuin... Mielestäni toi herättää monta eri kysymystä, että ollaanko me vaan meidän aivot, meidän vitaalit, meidän, tiedätkö, meidän sisäelimeksi. Niin, ja edes niin kuin meidän sydän ja aivot ja tietyllä tapaa, että mitä me ollaan. Koska mun mielestä tiede ei tietyllä tapaa ole pystynyt täysin selittää sitä, että, niin kuin, että mikä meistä tekee ihmisen, tiedätkö? Niin mitä se on, mikä pystyttäisiin siirtämään? Mun mielestä se vaatisi tietynlaisen ymmärryksen tai syvällisemmän ymmärryksen siitä, että mitä me ollaan ihmisinä. Koska jotkut kuolee vaan, niin kuin, että ne on vaan nukkunut yhtänsä uniin. Aivan niin. Että se on... Ja toi on mielenkiintoista, koska jopa käydään niitä geneettisiä studies, missä mietitään, että yksi syy, miksi ihminen vanhenee, on se DNA, se yksi osa niin kuin kuluu niin kuin iän kanssa. Now you're going to a territory, I have no idea. Siis mä kuuntelen tosi outoja podcasteja, niin sit mä oon vaan silleen, mitä jos me niin kuin pystyttäisiin elämään tosi pitkään? Kyllä. Ja sitten niinku me jatkuvasti tavoitellaan sillä. Niinku lääketieteen kehitys on pidentänyt meidän elinikää huomattavasti. Niinku mitä me nähdään jo periaatteessa meidän elämässään. Että henkilö ennen jengi kuoli johonkin yskään tyyliin, tietysti, tai flunssaan, tai johonkin pienemmistäkin asioista niinku lähti henki. Mutta sitten nyt me ollaan jotenkin pystytty taistelemaan sitä vastaan. Ja sitten ei pelkästään taistella sitä vastaan, vaan me ollaan viety sitä eteenpäin, tiedätkö, jotenkin, ja yritetään jatkuvasti, niin kuin kaikki yrittää vaan jatkuvasti. It's almost like tavoitellaan koko ajan niin kuin numeroita, massaa. Tavoitellaan, okei, tänä vuonna me tehtiin 100 miljoonaa, ensi vuonna 110 miljoonaa, sitten sen jälkeen se on, tänään myyntitavoite on tämä, huomenna se pitää olla jotain muuta, tiedätkö, niin kuin, että se endless chase. Joo. Se me meinaa, niin se on tietyllä tapaa masentavaa. Mm. I don't know, man. Joo, mutta sitten on myös tietynlainen kulttuuri nykyään, jossa pyritään ja tavoitellaan tietynlaista laatua, ei pelkästään määrää. Ja, less is more on uusi sanonta. Semmoinen tietynlainen minimalismi, mutta sitten myös, just jos miettii kaikki
just ilmastoon liittyvät kysymykset ja just veganismi ja tietyllä tapaa. Totta kai se on niin kuin aihealue erikseen, mutta tietyllä tapaa on sellainen, on ääni yhteiskunnassa, jotka kutsuu ihmisiin sellaiseen kestävämpään ajatteluun. Ei pelkästään niin kuin fyysisesti, myös henkisesti ja taloudellisesti ja materiaalisesti. Se pitäisi olla monta asiaa kohillaan. Puhut siitä, että olla paras versio itsestäsi. Mm-hmm. Sä todistit viime... Oliko se viime viikolla? Ei, toissa viikolla. Ei, se oli viime viikolla. Oliko se viime viikolla? Okei. Okay. Mä tulin viime viikolla Marokosta ja se oli 2 päivää sen jälkeen. Joo. Ja viime viikolla sä todistit, että sä oot parempi... Tai paras versio itsestäsi kehässä. KFC, eli ne, jotka ei tiedä tai ole kattonut. Käykö katsoa mun blogi Kontula Fight Club. Kontula Fighting Club. Fighting Club, Fight Club. Mä mietin, että kumpaa mä käytän. Kyllä. Fight Club kuulostaa paremmalta, eikö kuulostaa? Onko se Fighting Club? Sitä pitää pyörittää. Mä et varmaan haastata oikeuteen käyttää KFC:n nimeä ihan väärin. Pitäisi varmaan patentoida tai jotain. Mut anyway, se oli tosi hauskaa, mitä tapahtui. Oli hauska. Ja kerro vähän sun kokemuksista, että millainen fiilis sulla oli. Mä en ihan varma oliko me joskus aikoinaan, tietysti, kun te aloititte ton Zubeirin kanssa, joka haastoi siis, mutta oliko me sanonut sille joskus, että joo, meidän pitää ottaa joskus eräitä jotain. Mm. Ja sitten se oli sen jälkeen, se, silloin kun me tulin tuolta Marokosta, me tulin siis viime viikon maanantain Marokosta, eli silloin joskus syyskuun alussa toinen päivä, niin se näki mut itikseen, ne oli Salhin kanssa siellä, niin sitten se oli, että joo, se laittoi mulle viestiä Salehin WhatsAppista, että joo, että meidän pitää mennä painiin. Mä haastan sut. Sitten se oli keskiviikko. Se oli haastanut viikon loppuun, mutta mulla oli jotain menoa viikon loppuvaiheessa. Sitten se oli, mitä olisi keskiviikkoon 2 päivän päästä. Sitten sovittiin. Se teki Facebook-eventin, postasi Facebook-eventin. Ja siitä se lähti. Meitsi oli hullus. Tiedätkö, mä olin, ennen kuin mä menin Marokkoon, mulla oli alkanut ihme vatsatauti. Marokossa ei mitään. Sitten mä tuun takas, sitten mä oon taas ihan vatsataudissa. Mm. Sitten mä olin silleen, vitsi, 2 päivän päästä ottelemaan. Tiedätkö, laihdun vaan ja heikennin. Ja mulla, onneksi ei noussut mikään paha kuumi. Mulla oli viime vuonna ihan samanlainen, mutta mulla nousi tosi korkea kuumi. Se oli 40-41 astetta. Mä olin siis ihan, tiedätkö, kuoleman partaalla. Ei mikään man flu, vaan ihan oikein kunnon fever. Mutta sitten tässä mulla oli vatsatauti. Sitten mä olin, I ain't going back up now, tiedätkö. Nyt ei aika olla chicken. Sitten tuli se päivä. Ja sitten myös, että Khabibin ottelu oli tulossa. Siinä oli se huuma. Joo, siinä oli tietynlainen hype. Oli 3 päivää ennen Khabibin ottelua. Ja fast forward to Wednesday. Mä olin duunis. Valmistauduin, vedin jotain energiajuomia tai tollaisia. Sitten menin doping, energiajuomia. Kyllä, niin douppasin itteni mahdollisimman hyvää kuntoa. Ja mä en ollut, tiedätkö, viikkoon käynyt kunnolla salilla. Mutta sitten vaan käytettiin vanhoi. Tiedätkö, mulla, silloin kun mä painin pienen, niin se oli kaikista usein. Mä yritin just selättää ihmisen silleen, että mä otin kädestä kiinni ja niskasta kiinni. Pakko kyllä sanoa, että Zubair, kun mä oon painanut sen kai, mä painin melkein joka viikko sen kai. Se on tosi sitkeä kaveri. Se ei niin kuin luovuta. Tiedätkö, niin kuin mä luovutan sen takia, että mä mietin mun niskaa. Mä oon ehkä vanha mies, tiedätkö, että olen vanhentunut. Mä oon silleen, että joo, mä mietin tälleen, että okei, tästä mä voin niin kuin rimpuilla, mutta mua sattuu sen jälkeen niskaan niin kuin varmaan seuraavat 2 viikkoa. Niin ei se ole sen arvosta. No, mä otan hittiin mun egoa, mä sanoin, joo, okei. Mä opin tosta, että okei, ei seuraan kerran tota. Ei mene tuolla. Joo, mutta siis mä saan Zubair johonkin hyvään otteeseen, mutta se ei niinku, se tappele ihan niinku, se on se viimeinen tappelu, tiedätkö? Joo, siis mä sanon sitä, mä oon pitänyt tyyppejä 3 kertaa vähemmän tai lyhyemmän ajan sellaisessa asennossa, missä mulla oli Zubair, ja ne on taputtanut. Se jätkä, I had to do triple the effort, että mä sain sen jätkän taputtaa. Joo. Let me tell you myös, että 3. erässä, he was so close, että se sai mun taputtaa siinä giljotiinissa. Se olikin aika hauskaa, että Khabib oli samanlaisessa giljotiinissa lauantaina. Yeah. Mä laitan viestiin Zubairille, mä heitin sen, että this giljotiin reminds me of something, tense. Giljotiin on tosi paha tilanne olla. On. Mutta se on
jos sä pystyisi jatkaa vähän sen enemmän, jos sä, se on niin pienestä kiinni. Joo, todellakin. Että et se on ihan sairasta. Se sai mut hyvin siihen asentoon. Me harjoiteltiin sitä paljon. Pois. Joo, mä näin siinä videolla, että harjoiteltiin. Mä pääsin pois siitä ja en mä tiedä, sit mä sain vaan sen kaulan siinä vikas eräs, kun me aloitettiin polviltaan. Mm. Sitten se oli menoa. Joo, ja siis niinku ekas erässä mä näin jo silleen, että missä kuosissa oli. Mä olin silleen, että mä toivon, että tämä ei lopu nyt tähän. Tämä olisi aika antikliimaksi, jos tämä nyt loppuu tähän tietään. Ja mä olin niinku iloinen, että se ei loppunut. Ja sitten se meni ihan 5 roundia. Ja sitten me myöhemmin mietittiin, ehkä toi 5 roundia vähän liian pitkä. 5 × 5. Eikö meillä ollut 5 minuuttia? 5 minuuttia roundia. Siis ihan naurettavaa. Tuo UFC niinku championship match. Ja nehän on ihan rikki. Mä olin monta päivää ihan mehuille. Siis varsinkin se giljotiini sai mun kaulan. Tosi, siis mun leuka. Zubairilla vähän niin kuin, sillähän meni korva. Ei. Tai sille ihan skidisti, silleen repeämä. Ei. Ei silleen kunnolla, mutta niin. Silleen niin kuin semmoinen haava. Ouch. Joo, ja sitten sillä oli niskat kanssa ihan tietysti. Niin, joo. Mutta se on kova äijä. Mulla on pakko sanoa, että mulla on nyt matsi sen kanssa tulossa. Ei. Ja sun pitää olla, itse asiassa sä toimit nyt, me vaihdetaan rooliin. Okei. Okay. Me tehdään press conference. All right. Ja me kelattiin Nummun tiloissa ja sitten, että meillä on valmiit kysymykset ja sitten on face-off siinä, puetaan siistit vaatteet. Jokainen saa pukea just silleen, mitä haluaa, tiedätkö, mennään vaikka syömään sen jälkeen. Ja sitten me kelattiin, että ehkä vuokrataan jopa sen niin kuin painisali tai se karatesali just sitä varten. Joo. Meillä on tulossa 3 fightia. Saman iltan. Saman iltan. Mm-hmm. Ja okei, no mä päätin itteni, että mä oon main card, koska mä oon tärkeimmille. Main card, eh? Miten häviäjä voi olla main cardissa? No, hei, it's my camera, I make the shot. No, minä ja Zubair otellaan siinä, ja me keksittiin omaa draamaa siihen, mm-hmm. että se hävisi, ja mä oon sen coach, so I'm gonna beat him up. Let's see what happens. Otetteko te... Me otetaan kickboxing-matsissa, eli polvil saa kehoon, mutta ei naamaan. Miten ja... siinä tuomarointi? Koska se menee... Joo, meidän pitää miettiä. Se... Toi on niinku loppuun asti... Siis tätä ei ole loppuun asti mietitty, ja se kuuluu siihen, että se on KFC. Tein pitää painia. Niin, mutta sitten jos me lyödään, koska mä halusin lyödä, tai silleen, niin kuin sekin harrastaa tainyrkkeilyä, niin sitten me kelattiin, että se olisi kickboxingia, tietysti. Ja sitten jotenkin pisteettää se, että okei, osumista, että joku laskee ton osumat ja joku laskee ton osumat. Ja silleen, kuitenkin tuo on vaan kaveri mielessä, niin so, ei mua haittaa, vaikka mä häviin, tietysti. Mutta Zubairilla on pitkät rajat oudolla tavalla, kun mä nyrkkeilen sen kanssa, niin huomaa, ja sitten sillä on hyvä head movement. Hyvä reach, joo. Yeah? Sillä on hyvä reach, ja sitten se on oikeasti treenannut joka päivä. Mä oon tyyliin silleen, että pitäisikö tänään treenaa? En mä jaksa, tiedätkö? Mutta mä käyn sen kanssa joinaa gymiin. Sale vastaan Mikael Andersson. Niillä on paini. Mutta sitten se on taas outoa, koska minä ja Zubair me treenataan välillä. Niin se on meidän hengausta. Että okei, mennäänkö salille ja sitten me tullaan tänne syödään, tiedätkö? Ja chillataan vaan. Niin sitten sit mä oon silleen, että okei, how am I gonna use like my tactics on someone that I'm sparring with? Tiedätkö, miten mä käytän taktiikoita? Sun pitää keksiä jotain. Tiedätkö? Joo, mulla on tiettyjä niinku, asioita, mitä mä oon miettinyt. Mä voin sanoa tässä, niinku, mä kerron sulle after the show. Ja sit Sale tekee samaa, että se treenaa painimista, se on treenannut painimista nyt Mikaelin kanssa. Ja sit ne käy siellä. Ja sit on toinen Alif, semmonen nuori bangladesilainen. Niin kuin me puhutaan nyt teini-ikäisestä, joka harrastaa vapaattelua, ja sitten sen frendi halusi tulla. Niin kuin mä kysyn silleen, että hei, haluatteko sekin tulla? Ja ottaa matsi. Joo, ottaa matsi. Ketä se oli se tyyppi, joka laittoi kommenttia siihen meidän videoon sinne YouTubeen? Sä että mäkin haluan. Oliko se just tää Ali? Sä olit kommentoinut sinne YouTubeen. Mä en ole ihan varma. Joo, mä muistan, että joku kommentoi. Musta tuntuu, että ehkä se on Ali. Okei. Niin sit mä oon silleen, joo, tuu ihmeesti, että who knows, tässä voi tulla joku juttu, tietsä. Mutta sit meillä on hauskaa, tietsä. Ja toi hyvää niinku muistoa ylipäätänsä, tietsä. Nää on niinku hyviä aikoja, tietsä. Meillä on tosi hauskaa. Joo. So, you know, let's see. Ja sit jossain vaiheessa, tietsä, vois, mä mietin sitä, että vois tehdä erilaisia challengeja. Vois tehdä niinku silleen vaikka kuukauden challenge, ketä tekee eniten punneruksia. Kuukauden challenge, ketä tekee eniten tietsä, like... Leukoi. Kuukauden challenge, ketä pitää... tai siis jotain tällaisia asioita. Ensinnäkin se on hauskaa, että haastaa. Siinä on niin tietynlainen purpose. Ja sitten siinä on myös se aspekti, että voitaisiin oikeasti tehdä joku belt, tiedätkö? Niitä voi tehdä jostain Kiinasta. Pidetään hauskaa, KFC. KFC belt. Joo, ja siis, tiedätkö, niin kuin... I don't know.
tuo on niinku jotain, mitä pystyy niinku katsoa myöhemmin vanhempana, että se pystyy katsoa näitä videoita, että se on riehunut tuolla. Ja kunhan ei tee vaan mitään hirveän oloa. Joo, pitää olla varovainen oikeasti, mitä videolle laittaa. Joo, mutta ennen kuin mä lähetän tai julkaisen, niin mä aina kyllä lähetän kaikille, niinku, jotka on mukana. Joo, mutta siis no, this is a controlled environment, mutta sitten ihmiset, tiedätkö, postailee ja viestittelee, ja tiedätkö, pitää olla oikeasti varovainen, ja sitten kaikki varmaan on tehnyt tyhmyksiä. Se on myös iso ero, tiedätkö, että ennen vanhaa porukka teki ihan samoja tyhmyyksiä, mutta kun ei ollut kaikkea tätä sosiaalista mediaa, niin sitä ei pystynyt dokumentoimaan. Sitä ei dokumentoitu, tiedätkö, samalla tavalla kuin nyt. Ja sitten, it's terrifying, terrifying. Yeah, I mean, I guess siinä on se hyvä puoli se, että pitää vaan miettiä jatkuvasti. Mutta sitten se on tosi raskasta, se nyt koko ajan miettii silleen, että okei. Onkohan tämä kuvattu nyt jossain. Ja myös oletko huomannut, että meidän ensimmäinen reaktio on, kun joku riehuu tai jotain, että hei, let me get this on YouTube or Facebook or something, tiedätkö? Ja se on tietyllä tapaa surullinen merkki, tai semmoinen tietynlainen ilmiö meidän yhteiskunnassa, että aina kun jotain merkityksellistä tapahtuu, niin puhelin on heti. Että sä et itse nauti siitä tilanteesta, sä et tietyllä tapaa taltioisi sitä sun silmilläsi ja korvillasi ja aisteillasi, vaan meillä on niinku sellainen kuudes aisti nykyään, joka on meidän älypuhelin, johon meidän pitää tallentaa se. Ja tietysti, että mä ymmärrän sen kyllä, että onhan se hyvä ja siis taltioida ja tulee ikimuistoon ja siihen pystyy palata ja tälleen. Mutta niin, se on tietyllä tapaa. Ja siis tiedätkö, mikä niinku on hauskaa tässä, että jos on pyhinvaelluksessa, muslimin pyhinvaelluksessa, niin kuin nykyään sä näet silleen joka vaiheen siitä läpi, mä en mitenkään dumaa, tiedätkö? Mutta I'm just saying, että tiedätkö, niin kuin me tehdään ihan sama juttu kuin joka menee vaikka Cheekin keikkaan, tiedätkö? Sekin ottaa, niin kuin se on siellä. Se ei niinku nauti siitä niinku experience. Se on se pyhinvaellus, right? Me tehdään asioita, niinku pyhinvaellushan on niinku sieluun varten, right? Se on musiikki ja kaikki tällaiset asiat, nehän on niinku sielun ruokaa tai sielun tekemisiä. Niin se tyyppi on siellä niinku kuvaa Cheekkiä. Ja sitten se, joka niinku hajjissakin niinku ottanut niinku tekemässä tawaf, eli vetää sen kaavan ympäri ja sillä on niinku selfie stick. So like... Porukka sanoi, että sä vertaat kaavaa Cheekkiä. Stop. Eiks niin? Mä en viitis heittää mitään läppää, mutta koska tästä ei vaan seuraa mitään hyvää. So I'm just gonna give up, tap out, niin sanotusti. But what I'm saying here, että kuitenkin hajj on semmonen, tietsä, niinku islamin näkökulmasta, että henkilön ja Jumalan välinen juttu, tietsä, ja monesti niinku islamissa painotetaan, varmasti muissakin uskonnoissa, mutta islamissa painostetaan siihen, että se on niinku sun ja Jumalan välinen asia, tietsä, semmonen tietynlainen intiimi suhde. Niin sit miksi siitä pitää, dokumentoi itsellesi, tiedätkö, en mä tiedä, niin kuin jakaa sitä eteenpäin. Tai tiedätkö, jos mä kuvaan nyt, kun mä rukoilen, tiedätkö, niin I don't know, man, I just find it cringeworthy, tiedätkö. Niin kuin, et those things should be only for God, tiedätkö. Certain things should be only for your wife, certain things should be only for your children, certain things should be only for your parents, tiedätkö. Not everyone needs to see that, tiedätkö, tietyllä tapaa. Document it by all means, mutta siis... missä menee raja. Minne sä jaat sen. Joo, ja sit mä mietin kanssa, että jos mä menen niinku tulevaisuudessa niinku naimisiin ja mulla on perhe ja näin edelleen, että millaista mun vlogaus aikoo olla silloin, tiedätkö? Niinku toi on yksi asia, mitä mä oon miettinyt, tiedätkö? Näin, että okei, am I gonna be the dad with a huge camera, like, tiedätkö? Selfistic dad. Mut toisaalta, niinku mä ite henkilökohtaisesti, mä tykkään joskus vaan pitää kännykkä niinku ihan äänettömänä ja jossain muualla ja sit vaan istuu, tiedätkö? Ja niinku puhuu perheen kanssa tai niin kuin ihmisten kanssa, että mä pyrin mahdollisimman minimaaliseen. Koska mä olin yhdessä vaiheessa niin kuin pari vuotta taaksepäin, mä olin se kaveri, joka oli koko ajan niin kännykän kädessä. Sitä huomaa, tunnistaa itsessäkin. Se on semmoinen, josta pitäisi pyrkiä mahdollisimman paljon pois. Tähän loppuun, haluatko haastaa jotain? Nähdäänkö me sua taas KFCs ottelemassa? What do you say? Sä oot kuitenkin, mä kuullut jotain, että sä oot treenannut, tiedätkö, sä oot heittänyt vähän... juttuja. Porukka lähetti heti noiden postauksen. Mä viime viikolla postasin aika paljon tosta ottelusta. Heti alkoi tulee... Mä sain paljon seuraajia. Heti alkoi lähteä, tulee yksäreit Facebookiin, tiedätkö, Messengeriin. Lähetäänkö painia? Mä haluan haastaa sut kaikkea tällaisia. You never know, but like I said, tiedätkö, ehkä mä haluan lopettaa huipulla. One and all. All weight. Champion.
No, mut se ensimmäinen on ensimmäinen, mut who knows. Mut definitely sä oot messissä niinku tossa promotionissa, you know, whether you the one the Don King of KFC. So tähän loppuun, other than KFC, jos sulla on jotain mitä sä haluaisit sanoa tai jotain mitä jäi sanomatta. Ei mitään, tiedätkö, mä fiilan sitä, että sä oot löytänyt sellaisen asian, sellaisen kanavan, sellaisen väylän. Niin, väylän, työn, tehtävän, jonka sä koet omakses. Se on tosi hyvä. Se tietyllä tapaa kasvattaa. Varmasti se, että sä pääset keskustelemaan, tapaa, kohtaa mahdollisimman paljon erilaisia ihmisiä, se on rikastuttava itsessään. Mun neuvo sulle on se, että opi muilta, kuuntele muita ja pyydä palautetta. Pohdi sitä palautetta, pyri reflektoimaan sitä palautetta sun omaan tekemiseesi. Ja niin. Tee mahdollisimman laadukasta ja hyvää jälkeen, mitä ikinä sä teetkään. Yes. Kiitos tosi paljon ja tiedätkö, palautteen ottaminen niin kuin tähän lyhykäisyydessä. Tiedätkö, niin kuin sä sanoit siinä alussa, että me kaikki luulemme, että me ollaan tosi avomielisiä, kunnes me niin kuin, deal with our families tai tällaisia sit yhtäkkiä niin kuin, tai tosi läheisten ihmisten kanssa. Sama asia voi tulla niin kuin perheeltä ja sitten mä oon silleen, ei toi ihan tyhmä idea. Mutta sitten jos friendi sanoo, että joo, toi on ihan hyvä juttu, tiedätkö. Joten pyrin siihen ja hei, kiitos. Ja mä oon oikeesti, mä veikkaan, niin kuin, että sä oot yksi niistä syistä, tiedätkö, minkä kautta mä oon löytänyt tähän juttuun. Koska muuten, kun katsoo taaksepäin, niin kyllä mä katson silleen, toi idiootti. Tiedätkö, joka luuli, että ties kaiken kaikesta. Ne on kaikki kokemuksia, jotka kuitenkin edesautti meidän kasvua. Kyllä, kyllä. Mut hei, jos sulla on ikinä jotain, mitä sä haluat tiedätkö, niin tulla kertoa tai puhumaan, you know me, me ollaan aina yhteydessä. Obviously. Ja you know, what can I say? Jos te ette tiedä hundee, niin te ette tee mitään tarpeeksi tärkeää. Hei, thank you bro. Thank you. Kiitos ja moikka. Ei. Kiitos Ali loistavasta haastattelusta ja me tullaan tekemään näitä lisää. Ja kiitos myös teille, kun jaksoitte kuunnella tämän loppuun asti. Jos te et ole vielä seurannut tätä kanavaa tai tilannut, niin tilakaa ihmeessä. Voitte myös seuraa mua Instagramissa. Stay blessed!